Kustaan Vaasantien ja vanhan kaupungin kosken läheisyydestä löytyy Annalan kartano. Täältä voit löytää Reijo Kuhakosken, Helsingin viimeisen vossikkakuskin. 30 vuoden ajan Kuhakoski on ajanut vankkureillaan niin katukuvassa kuin erilaisissa kotimaisissa filmeissäkin. Ovatpa vaunut tallentuneet jopa Arabian lautassarjaan. Ennen Helsingistä löytyi hevostalleja useista eri korttiereistä. Nykyisin hevosia näkyy liikenteessä enää harvoin. Tilaa olisi, mutta ammatti on elämäntapa ja vaatii tietämystä sekä vankkaa kokemusta. Tervetuloa ohjelman pariin. Tämä on Stadion. Ajuri, tai oikeemmin pika-ajuri, Reijo Kuhakoski ja 30 vuotta katuja takana hevosen kanssa. Mä olin pikkupoika. Mun mummo asui tädin luona Mannerheimintie 140. Mä en suostunut menee, kun mä olin yökyläs mummulla, niin mä en suostunut menee nukkumaan ennen kuin mä näin, että vossikat meni töihin. Tai nyt korjataan semmoinen niin, että meillä on Suomessa yksi vossikka ja se on Kuopiossa. Täällä on vosikka. 50-luvun alkupuolella niin meni semmoinen siitä ohi. Olihan niitä toki muuallakin, mutta niitä meni semmoinen 4 peräkkäin. Niillä oli omakotitaloja siinä. No, Tilkan alueella. Siinä oli ainakin yksi, sitten oli Haagan. Ja Ruskeosuvan alueella oli niitä talleja. Tiesitkö sä muuten, että Helsingin ensimmäinen asunto-osakeyhtiö on ollut Vosikoiden talo, Punavuoren katu 16, joka on vieläkin olemassa. Siellä on hevostallit ja vaunuliiterit. Mä olin jonkin verran niin kuin tutkinut ennakkoa. No, toki suomalaisia ajureita. Vanhoja leffoja kattelin, minkälaisia niin kuin vaatteita, minkä tyyppisiä vaunuja niillä on ollut. No, se vaunu ratkesi hirveän helpolla, koska ei ole ollut kuin roskia näitä periaatteessa Venäjän puolelta tulleita. Joitain vaunuja on Suomessakin tehty. Sullahan on ajaes, sulla on ohjat, ääni ja ajopiiska. Mutta kaikista tärkein on se piuha sun päästä hevosen päähän. Jos se puuttuu, ei tule mitään. Kyllähän vaunun kyydissä saa ihan eri kuvan kaupungista. Sä istut sohvalla, mennään kävelyvauhtiin, sun ei tarvii varoa ketään, sä voit katsella ylös. Noi on uskomattomia, esimerkiksi Eiran, Krunikan, ne talo, vanhat korttelit, miten kauniita ne on sieltä ylhäältä. No, sä haat kun kyllitäti taikasivellen, kun sä ajat tuolla, niin sitä mukaan kun ihmiset, sä vedät ohi vaunulla. Kaikki rupeaa hymyilemään. Se on yksi parhain puoli. Täällä on ollut eniten Suomessa hevosia. Kaikki rahtiliikennehän hoidettiin hevosilla. Onhan mullakin tuolla Ekberin pullavaunut, sitten Tuomarikylän varastossa on Ekberin jauholava. Kaikkihan ne on hoidettu hevosilla. Toivottavasti kaikille on ruoka maistunut. Tervetuloa takaisin seminaariohjelman pariin. Kuten tuossa jo ennen lounasta sanoin, niin aloitetaan nyt jälleen meppiterveisillä. Nyt näitä terveisiä meille lähettää europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen. Sirpa Pietikäinen, europarlamentaarikko, eli edustan ihmisiä tässä demokraattisessa järjestelmässä. Töitä teen ympäristö, kansanterveys, finanssilainsäädäntö, talous- ja kasvukysymysten ja perusoikeuksien parissa ennen kaikkea.
tämä on huutava ongelma ja se on melkoinen ristiriita samanaikaisesti. Samaan aikaan me puhutaan siitä, että Eurooppa ikääntyy vauhdilla ja meillä on suuret ikäluokat, että meillä on ihan liian vähän nuoria ja ihan liian vähän työntekijöitä. Ja samaan aikaan meillä on hirvittävän suuri osa nuoria ilman töitä. Ja tähän meidän pitäisi ehdottomasti löytää ratkaisu. Se tehokkuudesta tietysti tulee kaksi isoa muuttaa. Se ensimmäinen muutta on se, että kun Euroopan unionilla ei ole toimivaltaa näissä kysymyksissä. Eli unioni ei voi tehdä lainsäädäntöä, jolla sanotaan, että sinä Kreikka, sinä Saksa, sinä Suomi, luotte tämän järjestelmän, vaan se on suositus. Niin sitten, jos sitä ei jossakin jäsenmaissa kauhean tehokkaasti laiteta voimaan, niin ei ole mitään tehtävissä. Ja silloin mun mielestä meillä pitäisi olla toimivalta myös näissä sosiaalikysymyksissä. Meillä pitäisi olla se mahdollisuus sanoa, että keinot on hyvin erilaisia, mutta tämän asian te pistätte toimeen, te takaatte nuorille työpaikat. Ja silloin tietysti pitäisi osata sitä kyetä sopimaan sekä Euroopan unionin budjetista, että sitten kansallista budjetista käytetään tähän enemmän rahaa. Ja onhan nämä summat sitten Euroopan mittakaavassa tosi pieniä, mitä me ajatellaan, että voidaan käyttää tähän nuorisotakuuseen. Hyvä idea, ontuva toteutus. Silloin kun löytää se intohimo, se itse asiassa voi soveltaa hirvittävän monelle osa-alueelle. Jos osaa asettua toisen ihmisen asemaan, osaa suunnitella hyviä kännyköitä. On hyvä hoitamaan ihmisiä vaikkapa lääkärinä. Tai on hyvä esimerkiksi luomaan niitä audiovisuaalisia materiaaleja. Eli se ei sulje, mutta sen intohimon alueelta pitäisi olla ikään kuin sitä sellaista ydinpätevyyttä tai osaamista, joka yhdistettäisiin vahvaan yleissivistykseen. Se yleissivistys siksi, että sitten kun ei enää tarvita juuri tätä osaamista, niin pitäisi kyetä soveltamaan sitä intohimoa ja sitä, mitä on koulutuksessa oppinut, ihan toisille toimialoille. Eli silloin puhutaan juuri siitä, että miten mutterimikosta voi tulla lähihoitaja tai lähihoitajasta voi tulla esimerkiksi audiovisuaalisten tuotteiden tekijä. Ja nythän me niin helposti tehdään koulutuksessa umpiperiä ihmisille. Että sitten on hankala hakeutua tänne toisenlaisiin tehtäviin. Ja tässä on mä näen niin iso muutos koulutuksessa, jossa pitäisi vieläkin saada näitä siiloja ja putkia rikottua laveemmaksi. Enemmän antaa luottaa siihen, että kun ihmiset tekee erilaisia, erikoisia, joskus suorastaan kummallisia yhdistelmiä, niin se on hyväksi. Mä oon ollut haastattelemassa ihmisiä raveissa ja pingoissa, että miksi se käy raveissa ja pingoissa eikä päinvastoin, eli tekemässä tämmöistä markkinatutkimusta. Mä oon tehnyt tilintarkastuksia, mä olen suunnitellut toimialan strategioita, tehnyt aika monenlaista pätkäduunia, sitten aika iso osa duunia, niin mä oon tehnyt ja teen yhä edelleen tässä Poliitikon elämän sivussa, niin opettajana ja kurssien vetäjänä erilaisissa yliopistoissa neuvotteluteorioista. Oikein mukava näin etäyhteyden välityksellä nähdä teitä. Toivottavasti te löydätte oman intohimonne. Ja toivottavasti te onnistutte kaivamaan ihmisistä se heidän intohimo. Ja toivottavasti me yhdessä löydetään sellaisia keinoja, joilla ihmiset, nilatteille kun se kuulostaa, pääsevät toteuttamaan itseään. Ja siinä mun mielestä eniten on kyse siitä, että ihminen uskoo omiin kykyihin. Se niihin on hankala uskoa, jos joku toinen ei usko. Ja me tarvitaan niitä meidän puolesta uskojia, itse kukin meistä aika paljon elämässä. Sitten nuorten osalta, niin se on oikeastaan samat terveiset, mutta toisinpäin, että etsi joku, joka on sinulle se ihminen, joka uskoo sinuun sillä hetkellä, kun itse et jaksa uskoa. Usko itseesi silloin vastoin muita, kun sä tuntuu, että tätä mä haluan tehdä kaikki, mutta sanot, että ei, toi ei ole järkevää eikä muuta tuolla työllistyy. Kannattaa tehdä, elämä on vain yksi, niin niitä asioita, joihin itse uskoo ja jos kokee olevansa hyvä. Näin, Sirpa Pietikäinen sanoi, hyvä idea, ontuva toteutus. Onko jollain jotain kommentteja, joita mahdollisesti heräsi tästä? Ei tarvi nyt olla, mutta muistakaa, että täällä on mikrofoni, että sitten nostatte vaan kättäne, jos on asiaa, jonka haluatte julkituoda. Mikrofoni toki voi liikkua. Mut nyt seuraavaksi
pyytäisin tänne lavalle suunnittelija Janne Savolaisen, joka tuo siis nyt tervehdyksen työ- ja elinkeinoministeriöstä. Kiitoksia tästä kutsusta. Aluksi ajattelin, että mä en ollenkaan tee mitään dioja, mutta sitten mulla on valitettavasti on tässä jotain lukuja ja käppyröitä, niin ajattelin, että ne on ehkä helpompi sitten kuitenkin esitellä diojen kautta. Ehkä tässä lyhyessä katsauksessa keskityn enemmän TE-hallinnon puoleen, työllisyyspuoleen, mutta on hyvä muistaa, niin kuin tässä aamulla on tullut esille Tommin ja Paavon puheenvuoroissakin, että nuorisotakuuseen sisältyy todellakin paljon muuta. On koulutustakuuta, nuorten aikuisten osaamisohjelmaa, etsivän nuorisotyön levittämistä ja niin edelleen. Eli jotkut osiot on käynnistynyt vauhdikkaammin, ripeämmin, toiset vähän hitaammin. Syitä on monenlaisia. Esimerkiksi koulutustakuu on osaltaan käynnistynyt suht hyvin. Nuorten aikuisten osaamisohjelma, joka mahdollistaa uusia oppimismahdollisuuksia 20-29-vuotiaille peruskoulun varassa oleville, niin se on aika hyvin saanut kiinni tätä porukkaa ja myöskin kohdistunut aika hyvin nimenomaan työttömiin peruskoulun varassa oleviin. Eli on tällaisia totta kai valon pilkahduksia. Etsivä nuorisotyö saa paljon kiitosta. Mutta jos tähän TE-hallinnon puoleen nyt mennään, tässä olikin aamulla jossain kohtaa viitattiin tähän palautteeseen ja haasteisiin, joita ihmiset ehkä kokee TE-hallinnossa asioidessaan joskus, niin tämä oikeastaan kertoo vähän tästä massasta, minkä kanssa TE-toimisto on tekemisissä. Eli vuonna 2011 alkoi alle 25-vuotiaalla 210 000 työttömyysjaksoa, vuonna 2012 194 000, vuonna 2013 209 000, ja tämän vuoden tammi-kesäkuussa alkoi 97 000 alle 25-vuotiaan työttömyysjaksoa. Eli me puhutaan aika suurista massoista, kun puhutaan työttömyyden hoidosta. Ja silloin, kun me luvataan palvelu tietyllä nopeudella ja työllistymissuunnitelmat ja muut, niin siinä varmasti on niin kuin haasteita, varsinkin tällaisena taloudellisena aikana. Eli Valtiontalouden tarkastusvirasto sekä kuntoutussäätiö, joka seurasi nuorisotakuun toimeenpanoa viime vuoden ajan, niin päätyi myös samaan lopputulemaan, mitä tänäänkin on jo todettu. Eli työllistymisen kanssa on ollut haasteita johtuen pääosin varsin haastavasta talouden tilasta. Ja jos me nyt katsotaan pikaisesti sitä 3 kuukauden rajapyykkiä, niin vuonna 2012 80% työttömyysjaksoista päättyi ennen 3 kuukauden ylittymistä. Viime vuonna 76,5% päättyi ennen 3 kuukauden rajapyykin ylittymistä. Sehän on nuorilla aika tavallistakin, että tullaan työttömäksi, siirrytään muualle. Ne on semmoisia nopeita vaihtelua usein, ja nuorten työttömyys reagoi varsin nopeasti suhdannevaihteluihin. Kun taloudessa on hankalaa, se näkyy ensimmäisenä nuorissa. Kun talous lähtee kasvuun, sekin näkyy ensimmäisenä yleensä nuorissa. Eli nuorten työttömyys ja työllisyystilanne reagoi varsin nopeasti talouden suhdannevaihteluihin. Mutta kaiken kaikkiaan voidaan tietysti vielä sanoa, että kaikesta tästä huolimatta nuorten työttömyys on kuitenkin pysynyt keskimäärin aika lyhytkestoisena. Eli se keskiarvo on siinä 13 viikon paikkeilla tällä hetkellä. Et jos verrataan kaikkia ikäluokkia, niin se on 45 viikon paikkeilla. Eli siinä on varsin selkeä ero. Ja jos me katsotaan, kuinka tämä on kehittynyt, tämä työttömyysjaksojen keskimääräinen kesto, niin kaikkien ikäryhmien keskimääräiset työttömyysjaksot on noussut. Vuonna 2009 oli muistaakseni keskimäärin 32 viikkoa, ja viime vuonna oli se 45 viikkoa. Eli siinä on ollut aika nopeata nousua, mutta nuorten työttömyysjaksoissa tällaista nopeata nousua ei sinänsä ole ollut. Että se on ollut semmoista 12-13 viikkoa keskimäärin kestoltaansa. Ja tässä on vielä ote elokuulta, että paljonko 2012-2013 ja tänä vuonna oli elokuussa nuoria TE-palveluissa. Eli kaikkiaan
nuorten määrä TE-palveluissa on kasvanut viime vuosina varsin merkittävästi, mikä kertoo tietysti siitä, että työttömyystilanne on heikko, mutta myös siitä, että TE-toimisto pystyy edelleenkin käsittelemään, pystyy tarjoamaan palveluita, että kyllä sieltä on apua ja tukea saatavilla, erilaisia palvelupolkuja löytyy. No sitten otin kuvan myös alkaneista palkkatukijaksoista, jos puhutaan työllistymisestä, niin tässä on nyt pikaisesti vertailtu viime vuoden ja tämän vuoden toteumaa, niin tästäkin nähdään, että kaikesta tästä huolimatta tänä vuonna on oltu heinäkuuta lukuun ottamatta, niin viime vuotta paremmalla puolella alle 25-vuotiaiden osalta, eli myönnettyjä palkkatukijaksoja on ollut enemmän ja se on kasvussa. Ja sama koskee myös 25-29-vuotiaita, jolla ei tullut niin syvää notkahdusta tuossa heinäkuun kohdalla, eli ollaan oltu viime vuotta paremmalla puolella kuitenkin koko ajan. Ja sitten tietysti tästäkin jo puhuttiin, moniin näihin asioihin jo viitattiin aiemmin, mutta tietysti kun katsotaan näitä kasvavia nuorten työttömyysmassoja, niin siihen on myös varmaan tämä TE-toimiston palvelu-uudistus, joka tehtiin tammikuun alussa 2013, vai vaikuttanut omalta osaltansa. TE-toimiston laitettiin palvelulinjoihin ja organisoitiin uudella tavalla. Meillä tuli uudet palvelut, poistui työharjoittelu, työelämävalmennus, tilalle tuli työkokeilu, niin se on varmaan omalta osaltansa vaikuttanut sitten myös hetkellisesti tähän toimeenpanoonkin meidän osalta. Mutta oikeastaan viestinä tietysti voi sanoa, että tuo palkkatukea, vaikka sitä on käytetty, niin sitä voisi varmasti enemmänkin käyttää. Eli se on kuitenkin 700 € kuukaudessa, maksimi 10 kuukautta, niin se on varsin merkittävä tuki työnantajalle. Ja meiltä TE-toimistossa todellakin löytyy monenlaista palvelua. On työkokeilua, koulutuskokeilua, siellä voi kokeilla myös yrittäjyyttäkin yhtenä vaihtoehtona. Sitten kun tässä on viitattu myös Eurooppaan, EU:hun, niin Euroopan neuvostohan antoi oman suosituksensa jäsenmaille nuorisotakuun toimeenpanemisesta vuosi sitten keväällä. Tällaisia Suomen mallia muistuttavia nuorisotakuujärjestelmiä on ehkä 6 EU-maissa tällä hetkellä. Ja EU-maissa on muistaakseni 18 tällaista pilottiprojektia just käynnistynyt komission rahoituksella. Ja näillä piloteilla on tarkoitus sitten tukea kansallisia nuorisotakuujärjestelmiä. Eli vaikka meillä on Suomessa omanlainen nuorisotakuujärjestelmä, niin se täytyy aina rakentaa siihen paikallisiin kysymyksiin, paikallisiin haasteisiin vastaamaan. Ja oikeastaan se, minkä takia kansainvälisesti ollaan oltu niin hirvittävän kiinnostuneita Suomen nuorisotakuusta, niin ihan EU:ssa, EU:n ulkopuoleltakin tulee paljon yhteydenottoja ja vierailuita ja kutsuja ja niin edelleen, mutta on nimenomaan se, että miten me on Suomessa saatu näin monta eri tahoa keskustelemaan asiasta. Esimerkiksi tässä valtakunnallisessa nuorisotakuutyöryhmässä, niin onko tässä nyt 6 eri ministeriöä mukana, työmarkkinajärjestöt. Tässä videolla, joka me aamulla nähtiin, niin siinä on 6 ministeriä eri puolueista. Meillä oli hiljattain opetus- ja kulttuuriministeriössä tämmöinen nuorisotakuu peer review, eli tämmöinen EU:n vertaisoppimismekanismi tai tilaisuus, jossa oli mahdollista jakaa kokemuksia Suomen nuorisotakuusta. Niin tämä oli nimenomaan se asia, mikä herätti kysymystä, että miten on saatu näin monta eri tahoa saman pöydän ääreen keskustelemaan samasta asiasta, samoista ongelmista ja miten on päästy yhteisymmärrykseen toimista, mitenkä nuorisotyöttömyyteen ja nuorten oloihin pyritään vaikuttamaan. No sitten ehkä ihan pari sanaa vaan nuorisotakuun jatkosta. Nuorisotakuuhan on mukana myös nyt valtiovarainministeriön vetämässä kuntakokeilussa. Eli sen puolella nuorisotakuu tulee kyllä jatkumaan. Siinä kehitetään kuntatason yhteistyötä kunnissa ja TE-hallinnon välillä. Sitten myös tulevalla Euroopan sosiaalirahaston kaudella kehitetään tällaisia yhden luukun palvelupisteitä, mistä Tommikin aamulla jo mainitsi. Eli
se on aika selkeä viesti ollut, että palvelujärjestelmä on edelleen aika monimutkainen ymmärtää nuorelle ja vähän varttuneemmallekin. Palvelun tarjoajia on ihan hirvittävän määrä tarjolla ja on ehkä aiemmin ollut sitten tapana siirrellä vähän vastuuta ja nuorta luukulta toiselle, niin se on ainakin yksi sellainen tulevaisuuden suunta, jota kohti pyritään, että olisi semmoinen selkeä vastuunkantaja taho ja selkeä vastuunottaja, ettei tarvitsisi enää mennä niin paljon luukulta toiselle. Tässä nämä mun terveiset työ- ja elinkeinoministeriön puolelta. Kiitoksia. Näin. Tässä välissä Stadi TV on askarrut meille datavisualisointeja liittyen työllisyystilastoihin, että minä kaivan täältä käyttäen moderneja välineitä. Näin. Noin. Vuosien 2000 ja 2008 välillä nuorten työttömien määrä väheni reippaasti. Hyvä kehityssuunta kuitenkin katkesi vuoden 2008 taantumaan. Helsingissä on enemmän työ- ja opiskelumahdollisuuksia kuin muualla Suomessa. Tarkoittaako se pienempää työttömien määrää? Helsingin muuttovoitto koostuu lähes yksinomaan alle 30-vuotiaista nuorista aikuisista ja he muodostavat myös Helsingin suurimman ikäluokan. Huomionarvoista on myös maahanmuuttajataustaisen väestön määrä. Tämä tekee Helsingistä eläväisen ja tulevaisuuteen suuntaavan kaupungin. Kaikille ei kuitenkaan riitä opiskelu- tai työpaikkoja. Ongelmana on suuret ihmismäärät, eli Helsingin tarjonta ei kata kysyntää. Toinen vielä perään tähän. Tässä on kolme vastavalmistunutta, elämännälkäistä nuorta, kulttuurialan ammattilaista. Nuorisotakuun yksi apu on työnantajille tarjottava sanssipalkkatuki, joka kattaa 700 euroa kuussa nuoren palkasta. Annetaanpa kaikille nuorille sanssikortti. Yksi napataan sanssituella määräaikaiseen työsuhteeseen. Yksi nuorista onnistuu työllistymään puoleksi vuodeksi kulttuurihankkeeseen, jossa palkka kustannetaan kokonaan ulkopuolisella hankerahoituksella. Entä kolmas? Hän jää ulkopuolelle siksi, että nuoren palkkaaminen tuntuu sanssista huolimatta liian kalliilta työnantajalle. Nuoren perehdyttäminen vie aikaa ja siksi maksaa. Kaikki työnantajat eivät edes tiedä sanssin olemassaolosta. Jos tietävätkin, ei tuki sellaisenaan riitä nuoren palkkaamiseen ja työhön opastamiseen. 40 000 sanssikortista oli keväällä käytetty vain neljännes. Minkälainen apu olisi paras apu nuorten palkkaamiseen? Kiitokset Stadi TV:lle näistä animaatioista. Tuossa aamupäivällä nuorisotoimenjohtaja mainitsi yhden, kun mä kysyin, että mikä on tämmöinen onnistunut hanke. Ja hän sanoi, että ainakin tämmöinen RESPA on yksi näistä onnistumisista. Ja nyt siitä kuullaan lisää. Tänne lavalle tulevat siis RESPA-hankkeesta meille kertomaan
Hanna-Mari Näräkkä ja Mari Salo. Tervetuloa. Joo, hyvää iltapäivää ja terveisiä Respasta. Mä olen uravalmentaja, sieltä mä olen Hanna-Mari Näräkkä ja Mari Salo. Joo. Tuossa aamulla kuultiin aika paljon semmoista yleistä asiaa, päättäjien puhetta, äsken kuultiin TE-toimistosta tilastoja, niin me yritetään Marin kanssa nyt kertoa tästä yhdestä hankkeesta konkretiaa. Mitä me tehdään nuorisotakuun toteuttamiseksi Helsingissä? Ihan perusjutut. Monet on varmaan Respasta kuullut. Onko täällä muuten Respan asiakkaita, asiakkaina olleita paikalla nyt ketään? Tiedän, että Gloriassakin heitä on, mutta nyt ei paikalla. Okei, tämä on Helsingin kaupungin nuorisotakuuhanke, 3-vuotinen hanke erillisellä rahoituksella, alkanut toukokuussa 2013, päättyy toukokuussa 2016, eli aika tarkalleen puolivälissä hanketta ollaan nyt. Meillä on toimipiste ihan tuossa ytimessä, Makkaratalossa, ja siellä työskentelee uravalmentajia, projektipäällikkö ja uravalmentajia. Määrä on pikkusen vaihdellut, 10 aloitettiin, ja tällä hetkellä meitä on 16. Ja meidän asiakkaat tulee TE-toimiston ohjaamina. Täällä on TE-toimiston palveluista ollut jo puhetta ja työkkärin tätejä on helppo sanoa ikäviksi byrokraateiksi, mutta meillä on tosi hyviä kokemuksia yhteistyöstä TE-toimiston kanssa. Marin kanssa siitä tuossa puhuttiin lounastauolla, että yhteistyö sujuu hyvin ja ollaan koettu joustavaksi myöskin, että päätökset tulee esimerkiksi työkokeiluja. Noi sanssitukiin liittyvät päätökset tulee tarvittaessa hyvinkin nopeasti ja niitä työllistymissuunnitelmia pystytään muuttamaan, jos tarvetta on. Joo, kyllä pelkästään oikeastaan positiivisia kommentteja voi sanoa TE-toimiston palveluista ihan meidän näkökulmasta, että on toiminut tähän asti niin kuin erinomaisesti kyllä se yhteistyö. Joo. Ja tiistaina kysyin tuon asiakasmäärän, silloin oli 2360, nyt on varmaan jo lähempänä 2400. Tavoite oli alun perin, että 1000 asiakasta vuodessa, nyt 1,5 vuodessa on tullut jo melkein 2500, eli siinä mielessä ainakin ollaan tavoitteet saavutettu. Toki se kertoo myös siitä, että tälle on tosi paljon kysyntää. Ja TE-toimistosta ollaan myös saatu sellaista palautetta, että on tosi kiva, että niitä asiakkaita voi meille ohjata, koska heillä ei niitä resursseja ole. Että vaikka he haluaisivat palvella näitä nuoria asiakkaita, niin määrät on noin, mitä tuossa äskeisissä tilastoissa nähtiin. Ne nyt toki oli valtakunnallisia, mutta joka tapauksessa. Että tavallaan autetaan sitten myös sitä TE-toimiston asiakassumaa. Mutta millaisia ne on ne meidän asiakkaat? Joo, eli meidän asiakkaat on ihan kaikenlaisia. 18-29-vuotiaita kaikkea siltä väliltä. Mulla on nuorin ollut 18-vuotias asiakas ja vanhin on ollut 29-vuotias. Itse asiassa tuli 2 viikkoa aikaisemmin, kun täytti 30, että työkkäristö, että nyt äkkiä sinne respaan, että vielä ehdit. Ja sen lisäksi meillä on osa on hyvin kokeneita, on paljon ammattitaitoa, koulutusta ja niin edelleen, ja osa on taas ihan peruskoulupohjalta, eikä juuri lainkaan työkokemusta ja kaikkea tästä välistä. Eli asiakkaita on hyvin laidasta laitaa ja TE-toimistosta aina päättää, että kenet meille lähettää, että ketkä on semmoisia, ketkä tai hyötyy siitä meidän palvelusta. Periaatteessa me ollaan nuorisotakuun ylivuotohanke, eli meille pitäisi tulla asiakkaat, joilla se työttömyys on jo pitkittynyt siihen 3 kuukauteen. Joskus tulee reippaasti yli sen jälkeen, joskus tulee jo vähän aikaisemminkin ne asiakkaat, mutta se riippuu ihan TE-toimiston ohjauksista. Joo, ja niin kuin tuosta ikähaitarista voi päätellä, niin se on hyvin erilaista työskennellä 18-vuotiaan peruskoulun käyneen kotona asuvan kanssa kuin lähemmäs 30-vuotiaan akateemisen perheellisen ihmisen kanssa. Että se vaikuttaa tosi paljon sit siihen, että mitä se meidän työskentely siellä Respassa on. Et yhdistävät tekijät on vaan, että ne on helsinkiläisiä työttömiä työnhakijoita ja tuossa ikähaarukassa. Muuten meille ei siis ihan ketä tahansa sieltä TE-toimistosta ohjata, vaan TE-toimisto valikoi sellaisia asiakkaita, jotka kokee, että tarvii jotain tukea siihen työllistymiseen tai koulutuspaikan löytämiseen, mutta jotka kuitenkin on ehdottomasti työkykyisiä ja työhaluisia. Eli ne vaikeimmat asiakkaat ei tule meille tai ei ainakaan pitäisi tulla. Ja sitten yksi tärkeä on, että ne tulee vapaaehtoisesti. Respassa asiointi on vapaaehtoista ja siitä ei joudu mihinkään karenssiin, jos kieltäytyy Respaan tulemasta. Että tuossa myöhemmin kerrotaan vähän siitä, että mitä ne meidän tulokset nyt sitten on, ja hyvin tuloksiin vaikuttaa ehdottomasti se, että asiakkaat sitoutuu siihen.
Joo, ja on motivaatiota siihen työllistymiseen tai sitten koulutukseen hakeutumiseen. Eli tavallaan ne, keillä sitä motivaatiota ei ja näihin jompaan kumpaan ole, niin ei sitten koskaan meille päädy. Eli ehkä varataan aika, mutta eivät tule paikalle, ja näin ollen sitä asiakassuhdetta ei koskaan saada käyntiin. Eli aina tarvii se joku pieni oma motivaatio, oli se kuinka pieni tahansa, niin kyllä me tavallaan me uravalmentajat osataan sit siihen tarttua, siihen pieneen palaseen sitä motivaatiota ja lähteä siitä sitten eteenpäin. Tuosta päästäänkin siihen uravalmennukseen. Mä mietin itse, kun hain tätä työpaikkaa tuonne Respaan, näytti tosi kivalta se työpaikka-ilmoitus ja kiinnostavalta, mutta minun mietitytti se uravalmentajatitteli, että no mitä se uravalmennus, siitä tuli vähän omituisia semmoisia Jari Sarasvuo-tyyppisiä konnotaatioita itselle mieleen, mutta olen huomannut, että se on ihan sitä, mitä lähdinkin hakemaan, mutta mitä se meidän uravalmennus on? Mitä Mari sinun mielestä uravalmentaja tekee? No uravalmentajan ehkä keskeisin työtehtävä on kuunteleminen, asiakkaan toiveiden ja halujen ja päämäärien ja tavoitteiden selvittäminen ja niiden kuunteleminen ja lähteä siinä yhdessä sitten asiakkaan kanssa viemään niitä asioita eteenpäin. Eli kyllä mä näen tärkeimpänä uravalmentajan tehtävänä sen asiakkaan kohtaamisen, että meillä on aikaa kohdata se asiakas, että se ei ole semmoinen puoli tuntia leima siihen ja menoksi, että nyt olet käynyt täällä, vaan se on oikeasti otetaan silleen, että nyt meillä on aikaa ja me käydään tätä läpi ja sä voit käydä täällä niin pitkään kuin sä haluut tai on tarve ja yritetään päästä niihin tavoitteisiin, mitä aina siinä alussa ja matkan varrella rakennetaan. Tuossa on meidän uravalmentajien mietteitä siitä, miten koetaan, mitä se uravalmennus on. Ihan konkreettisesti, niin alkuun tavataan hyvinkin intensiivisesti. Ensimmäisen kuukauden aikana tavataan viikoittain asiakkaita, ja siihen asiakkaiden pitää sitoutua. Et jos ei ole valmis semmoiseen intensiiviseen työskentelyyn, niin sitten respa ei ole oikea paikka. Ja tarpeen mukaan, joillekin löytyy paikka nopeastikin, mutta joidenkin kanssa jatketaan sitten pitkäänkin sitä paikan etsimistä, tai vaikka joku löytyisikin, niin he saattaa sitten palata myöhemmin respan asiakkaaksi. Mutta se valmentava työote tietysti tosiaan tarkoittaa sitä, että vastuu valinnoista, päätöksistä, teoista on asiakkaalla. Me ei tehdä asiakkaan puolesta mitään, mutta autetaan yhdessä miettimään ja löytämään niitä polkuja tavoitteeseen. Joo, ja minä teenkin tässä kyllä jo pikkasen asiakkaan puolesta tänään. Sovin Lasse Heslen kanssa, että minun asiakkaani tulee tänne työkokeiluhaastatteluun tiistaina. Otin Lassesta paidanhelmasta kiinni tuossa lounastauolla, että myös tämmöistä työtä sitten tehdään, jos nähdään se asiakkaan kannalta niin kuin tarpeelliseksi. Et toki aina oletuksena on, että asiakas tekee niin paljon kuin mahdollista itse, että siinä myös se omavaltaisuus niin kuin tulee esiin, mutta joskus on asiakkaat, jotka hieman enemmän tarvitsee sitä tukea ja näin, niin silloin me tehdään myös tämmöistä työtä. No mihin ne meidän asiakkaat sitten menee? Me ruvetaan niiden kanssa miettimään, että mitkä ne tavoitteet on, miten sinne pääsisi. Usein ne on pieniä askelia alkuun, mutta useimmilla kuitenkin on sitten joku semmoinen suurempi tavoite, että ainakin autetaan miettimään sitä, että missä haluaisi olla vaikka vuoden päästä. Mitä pitäisi tehdä, että sinne pääsisi? Millaisia niistä poluista sitten tulee? Tietysti vaihtelee tosi paljon, kun ne asiakkaat on niin erilaisia, mutta semmoisia tyypillisiä, miten lähdetään, niin toki on tässä nyt puolentoista vuoden aikana alkanut niitä polkuja muotoutua. Joo, no tässä on meillä esimerkki vaikka yhdestä polusta, eli meillä on mahdollisuus käydä myös noita korttikoulutuksia, että hygienia, passia, työturvallisuuskorttia, tulityökorttia, näitä mahdollisia sit voidaan räätälöidä ihan omia korttikoulutuksia, trukkikorttia, muuta vastaavaa, jos katsotaan, että se on sen työllistymisen kannalta tärkeää. Ja sitten meiltä voi mennä esimerkiksi työkokeiluun, kuten Gloria on yksi paikka, tai palkkatuelle, tai sitten Helsingin kaupungin muihin paikkoihin, päiväkoteihin ja sosiaali- ja terveysvirasto, vaikka vanhusten palvelutaloon ja Staralle ja oikeastaan mihin tahansa. Ja toki näiden lisäksi myös sitten paljon yrityksiä, mutta se on sitten seuraava polku. Joo, ja tuossa kun Gloria esitteli toimintaansa, niin tuli puheeksi tämä palkkatukityö, että määrärahat vähän vaihtelee vuosittain ja sitten ne yhtäkkiä loppuukin. Ihan sama koskee tätä meidän työtä, että me ollaan sen varassa, että noissa kaupungin paikoissa, että onko niitä määrärahoja alle 30-sille kohdennettu palkkatukityöhön. Toivottavasti niitä jatkossakin on tänä vuonna. Alkuvuodesta etenkin oli tosi hyvin, että tuli näitä polkuja, että pääsi ekaksi työkokeiluun ja jatkamaan sitten palkkatuella. Mutta kaikki ei toki suinkaan työllisty kaupungille, vaan yritetään mahdollisimman paljon sitten tuonne ihan vapaille markkinoille myöskin.
Joo, että tavallaan ajatuksena meillä on se, että ensimmäisenä käydään juurikin ne mahdollisuudet läpi, että mitkä on ne mahdollisuudet työllistyä sinne vapaille markkinoille ja yrityksiin, jossa kuitenkin se työsuhde olisi sitten mahdollisesti myös pidempi aikainen kuin Helsingin kaupungilla, jossa palkkatukijakso on se 6-8 kuukautta. Jolloin sitten tässä mallissa ollaan ihan tämmöinen yksinkertaisesti, että työnhakuvalmennusta tehdään, eli käydään asiakkaan kanssa CV:t ja hakemukset läpi, tehdään ehkä tämmöisiä simulaatiohaastattelutilanteita ja muuta vastaavaa. Ja sitten meillä on kaksi yrityskoordinaattoria yhdessä kuntakokeilun, Helsingin kaupungin kuntakokeilun kanssa, jotka etsii meille näitä yrityskumppaneita. Eli meillä on yrityksiä, jotka rekrytoi osa pelkästään meidän asiakkaita ja osa sitten ottaa siinä rekrytoinnissaan, nostaa näitä meidän asiakkaita esille. Ja tämä on se mun mielestä yksi Respan niin kuin valttikorteista, koska tämä toimii hämmästyttävän hyvin, että kuinka paljon meiltä menee niin kuin asiakkaita suoraan sit niihin yrityksiin, joko palkkatuelle, työkokeiluun tai ihan suoraan töihin. Ja yrityskoordinaattorit kertoo tästä palkkatukimahdollisuudesta. Et toivottavasti ei ole enää kovin paljon sellaisia yrityksiä, jotka vastaa, että en ole koskaan kuullutkaan enkä tiedä. Ja autetaan sitten myöskin näissä palkkatukihakemusten tekemisessä ja tässä byrokratiassa myös niitä yrityksiä. Mutta sitten tietysti on paljon sellaisia asiakkaita, joilla se suunta on vähän hakusessaan, että ei oikein tiedä sitä alaa ja menisikö koulutukseen ja menisikö töihin. Niin miten tällaisten kanssa sitten edetään? No joidenkin asiakkaiden kanssa, jotka tosiaan ei niin oikein tiedä, että lähteekö tonne vai lähteekö tänne vai eikä ole suunta selvä, on ehkä käynyt jotain koulutusta, mutta huomannut, että se ei sitten olekaan se oma juttu, että mitäs nyt sitten tehdään. Niin sitten lähdetään ihan perusasioista viilaamaan kyselemällä, kuuntelemalla, pohtimalla erilaisia vaihtoehtoja. Ihan semmoista perusvalmennuskeskustelua käydään, että mikä olisi se oma suunta. Ja kyllä mä voin niin kuin omasta kokemuksesta sanoa, on ollut tähän mennessä itselläni varmaan semmoiset parisataa asiakasta, että aika harvalla se jää löytämättä sitten kuitenkin se polku. Että sanotaan, että kyllä suurin osa sitten jonkinnäköisen suunnan siinä löytää, että mihin lähtee. Ja tosiaan joskus se voi viedä pidemmänkin ajan, että se ei aina ole se 2, 3, 4 tapaamista, joskus menee 5, 6, 7 tapaamista tai enemmänkin kuukausia ennen kuin sitten oikeasti, että no niin, että tämä on nyt se juttu, että tähän mä oon niin kuin tullut. Ja saattaa olla, että käy työkokeilussa jossain paikassa ja huomaa, että ei se ollutkaan tämä ala, sitten palataan Respaan ja mietitään, että no mihin sitten. Ja tässä toki sitten käytetään myös TE-hallinnon ammatinvalintapsykologien apuja. Tarvittaessa sinne on saanut siitä taas kiitosta TE-hallinnolle, eli nämä nuoret on kyllä päässyt hyvin ammatinvalintapsykologille. Jossain vaiheessa minulla oli sellainen mielikuva, että sinne ei pääse, mutta kyllä pääsee Helsingissä tosi hyvin. Joo, ihan sama mielikuva oli minulla aikaisemmin, että on tosi vaikea päästä ammatinvalintapsykologin juttu sille, mutta nykyään se minusta ainakin tuntuu, että aina kun asiakas on sanonut, että juteltiin TE-virkailijan kanssa, että haluaisin mennä, niin seuraavalle viikolle on sitten jo varattu aika sinne, että ei mun mielestä yhtään hassumpaa. Sitten tuossa on vielä noita meidän palveluja, eli meillä on omia pienryhmiä siellä Respassa. Pääasiassa se valmennus on siis yksilövalmennusta. Jokainen saa sen henkilökohtaisen uravalmentajan, jota tavataan, mutta sitten on erilaisia työnhakuun liittyviä, koulutukseen liittyviä pienryhmiä. Ollaan mietitty myös erilaista vertaisryhmiä. Siinä on tietysti vähän ongelmana, että ne on aika vähän aikaa monet meidän asiakkaina, että siinä ei välttämättä sellaista vertaisryhmää kovin helposti pysty. Mutta selvästi sitäkin kyllä asiakkaat kaipaisivat sitä vertaistukea ja sitä, että ei ole yksin siinä tilanteessa, kun voi olla, että vaikkapa valmistuneella kaikki kaverit on työllistyneet ja tuntuu, että on se ainut työtön siinä porukassa. Kyllä, ja sitten aikaisemmin, kun tässä Ritva Viljanen mainosti niitä liikuntamahdollisuuksia Helsingissä, niin se on tosiaan semmoinen kuin Nyt-hanke, liikuntaviraston Nyt-hanke, joka niitä ilmaisia liikuntatunteja koordinoi, ja on tosiaan koonnut semmoisen, käykää kaikki katsoa nytliikunta.fi-sivustolta, siellä on ihan semmoinen lukujärjestys, ja sieltä löytyy vaikka mitä, että siellä on kaikille kyllä jotakin, että jos ei halua mennä futista pelaamaan, niin voi mennä pelaa biljardia tai sitten keilaamaan tai kahvakuulailee tai kiipeilee tai tämmöisiä. Ja me tehdään tosi paljon nyt hankkeen kanssa yhteistyötä nimenomaan noissa liikunta-asioissa, eli yritetään myös sitä kautta niin kuin näitä työllisyysasioita hoitaa ja sitä ihmisten kokonaisvaltaista hyvinvointia, ja se liikunta kuuluu siihen meidän mielestä tosi paljon.
Eli tämmöistä yhteistyötä tehdään. Ja meillä käy myös liikuntaneuvoja tai tämmöinen hyvinvointineuvoja, josta siksi kutsuisi RESPassa, joka sitten jolle voidaan asiakkaan kanssa varata aika ja käydä läpi sitä oman elämäntilanteesta, just nukkumista, syömistä ja sitä liikuntaa ja sitä kautta niin kuin saada vähän inspiraatiota siihen työhön. Ja tarkoituksena on myös järjestää tämmöisiä omia liikuntaryhmiä RESPassa, että lähettäisiin asiakkaiden kanssa sit yhdessä esimerkiksi liikkumaan. Ja sen lisäksi kaikille asiakkaille tarjotaan mahdollisuutta terveystarkastukseen. Terve arki järjestää alle 30-vuotiaille helsinkiläisille, jotka ei ole työ- tai kouluterveydenhuollon piirissä, niin terveystarkastuksia. Sitä hyödyntää asiakkaat vaihtelevasti, mutta se mahdollisuus joka tapauksessa kaikille tarjotaan. Eli tuossa on noita tuommoisia polkuja, mihin meidän asiakkaat on mennyt. Koulutukseen mun mielestä on päässyt aika hyvin. Kaikki ei tietenkään pääse haluamaansa, mutta se on jotenkin, että jos on halu päästä koulutukseen, niin sellaisten kanssa on aina luottavainen olo, että kyllä löytyy. Mutta työtä haluavien kanssa, niin kaikki ei sinne pääse, mihin haluaisi. Kaikki tietää tämänhetkisen työtilanteen ja ei se siitä mihinkään näiden hankkeiden myötä muutu. Ihan niin kuin Arhinmäki ja muut on täällä todenneet, että sitä työtä suurimman tai ainakin tosi isolla osalla meidän asiakkaista ainut ongelma on, että ei vaan ole sitä työtä. Ei siellä ole mitään sen isompia ongelmia taustalla. Ei vaan ole omaa koulutusta vastaavaa työtä tarjolla. Joo, kyllä. Eli kyllähän se on ihan silleen, että kukaan tässä mikään taikuri ole, että jos ei niitä työpaikkoja ole, niin ei sinne myös ihmisiä saada. Eli sen mukana mennään, mutta yritetään niitä kikkaskonsteja kuitenkin sitten, että muun muassa näiden yrityskumppaneiden kanssa. Joo, ja aika hyvin ollaan onnistuttu. Kesäkuulta tuloksia työkokeiluihin, yrityksiin ja kaupungille on mennyt aika iso osa joukko palkkatukityöhön myöskin. Työhön yli 500 ja opiskelemaan noin 500. Tässä on toki samoja ihmisiä. Joku on voinut mennä ekaksi työkokeiluun ja sen jälkeen palkkatukityöhön. Että se on kahteen kertaan noista tilastoista, mutta joka tapauksessa. Osa näistä meidän asiakkaista olisi ihan varmasti päässyt töihin tai koulutukseen myös ilman RESPaa. Mutta osa ei. Osalle se RESPA on selkeästi semmoinen, joka saa intoa siihen työnhakuun. Että minulla ainakin on ollut semmoisia asiakkaita, jotka vieläkin makaisi kotona sohvan pohjalla, jos ei ne olisi tullut RESPA. Ne on sanonut sen itse. Ja sitten niidenkin kohdalla, jotka kyllä löytäisivät sen paikan, niin RESPA on saattanut nopeuttaa sitä tai varmentaa sitä, että mihin hakee, minne hakee, mikä on se oma ala, mitä polkua kannattaa lähteä kulkemaan. Joo, kyllä olen ihan samaa mieltä, että se tavallaan se asiakaskirjo on niin laaja, eli on niitä, jotka oikeasti olisi siellä kotona tekemättä mitään, jos ne olisi ikinä tullut RESPaan, mutta sitten on myös niitä, jotka tavallaan on hyvin kyllä resurssin ja on hyvät valmiudet työllistyä itsekin, että tavallaan on hyvin laidasta laitaan niitä asiakkaita. Noissa luvuissa veikkaan, että toi opiskelemaan menneiden osuus tai määrä on tällä hetkellä paljon isompi, koska ainakin minun asiakkaista tosi moni pääsi nyt syksyllä opiskelemaan, mikä on hienoa. Sitten meillä nämä on sellaisia, että näihin me tiedetään, että ne asiakkaat on mennyt, ja useimpien kohdalla se asiakkuus on sitten RESPassa päätetty, kun ne on päässyt työhön tai opiskelemaan. Mutta seurataan sitten, kaupunki seuraa työllisyyspalveluja vaikuttavuusmittauksilla puolen vuoden päästä siitä, kun asiakkuus RESPassa on päätetty. Näille meidän asiakkaille soitetaan ja kysytään, että missä ne on nyt. Näistä meillä ei vielä ole tuloksia, koska ensimmäiset on tehty vasta nyt kesällä ja siinä ei ollut kovin paljon vielä asiakkaita. Niin niitä määriä ei nyt tässä kerrota, mutta se oli niin, että valtaosa niistä, jotka oli mennyt töihin, oli edelleen puolen vuoden päästä työssä ja valtaosa niistä, jotka oli mennyt koulutuksiin, oli edelleen puolen vuoden päästä koulutuksessa. Eli ne oli pysyneet siellä, mihin ne oli menneet. Mutta totta kai sitten meillä on sellaisia asiakkaita, jotka eivät RESPan keinoin, eivätkä omin avuin pääse töihin tai koulutukseen ja lopettavat RESPassa käy, niin se on tietysti tällaisissa totuus. Ei kaikki tätä kautta sitä paikkaansa löydy ja kaikille RESPa ei välttämättä ole se paras palvelu ja osa ei vaan koe, että siitä on mitään hyötyä. Mutta ne, jotka aktiivisesti RESPassa käyvät ja tekevät töitä sen eteen itse, että löytävät sen paikkansa, niin tosi monet niistä on päässeet eteenpäin. Ja mitä mieltä ne sitten on? Meillä on tehty asiakaskysely kevät-kesällä touko-kesäkuussa. Eka kerran nyt meillä on uudestaan käynnissä. Tuossa on siitä touko-kesäkuun asiakaskyselystä ihan suoria,
suoria lainauksia ja sitten jotain kommentteja, mitä ollaan saatu omilta asiakkailta, niin se, mikä niistä kommenteista tulee selkeästi läpi, on se, että sitä henkilökohtaista palvelua arvostetaan. Et vaikka miten se työnhaku tapahtuu verkossa ja kaikki tieto on verkossa ja kyllä ja nettisukupolvi, kyllä ne osaa niitä palveluja käyttää, mutta ei sitä henkilökohtaista kontaktia, keskustelua, sitä ei korvaa mikään. Joo, ja se on toisaalta vähän niin kuin säälikin, että tuntuu, että hyvin monelta puuttuu se joku, jonka kanssa jutellaan näistä asioista. Et se on jotenkin mun mielestä myös vähän semmoinen hälyttävä merkki, että missä on kaikki turvalliset aikuiset, vanhemmat ja muut, kenen kanssa näitä asioita voisi käydä läpi, kun niitä kuitenkin tarvii käydä. Ja moni tosiaan on Respan kautta löytänyt esimerkiksi työkokeilu tai työpaikan, joka ei ole avoimilla markkinoilla, eli on ollut sitten ihan semmoista konkreettista mitattavaa hyötyä siitä, että on Respaan tullut asiakkaaksi, mutta sitten on myös sitä sellaista, jota ei voi mitata, sitä, että ne nuoret saa sen tuen. Sellaisetkin, jotka on ollut aika pitkään asiakkaina ja ei välttämättä ole nyt niin kuin näy noissa meidän mittareissa, että no ei se ole mihinkään mennyt tai se kävi vaan siellä työkokeilussa ja sekin sitten keskeytyi, niin ne saattaa antaa sellaista palautetta, että tästä on ollut apua ja tästä on jatkoa ajatellen apua. Et sillä lailla. Joo, se saattaa olla välillä yllättävääkin saada sellaisia, kun tuntuu, että eihän tässä ole tapahtunut mitään ja näin edespäin, mutta sitten tuleekin palautetta, että oli niin kuin tosi tärkeä juttu, että tällä hetkellä elämässä. Meillä oli meidän projektipäällikkö, siis Marjukka Kolehmainen, hän ei päässyt tänne tänään, mutta hänen evästys oli, että kertokaa onnistumisesta, ja niistä ollaan kerrottu. Silti kuitenkin Marilta haluaisin kysyä, että mitä sulla on noussut semmoisia kehittämisideoita tässä matkan varrella esiin, että jos ajattelee, tämä on nyt 3-vuotinen hanke, mutta sitä ei tiedetä mitä sen jälkeen, mutta miten sun mielestä tämmöistä toimintaa pitäisi järjestää? No kyllä jollakin tapaa pitäisi olla mahdollisuus ihan just siihen, ajallisesti, että mikä on tullut näissä asiakaskyselyissäkin eteen, just se, että on sitä aikaa kuunnella, niin se on jotenkin se, mitä mä niin kuin kans tulevaisuudessa painottaisin, että ei ole, kaikki ei ole niitä virkamiehiä. Joo, huomasin, että joo, meillä loppuu aika. Mutta näin, että justiinsa sitä, että on sitä aikaa kuunnella, se on tosi tärkeää ja pelkästään se saattaa pelastaa monia. Joo, mä sanon tähän loppuun vielä sen, että kovasti odotan sitten näiltä, mihin toi Tommi Laitiokin viittasi, on näitä ohjaamohanketta ja sitten tätä, mitä nyt ollaan Helsinkiin, mihin tulee TE-toimisto, onko se Helsingin nuorten palvelukeskus, kun sen nimi oli, mitä nyt ollaan suunnittelemassa. Et me kaipaan itse semmoista moniammatillista vielä enemmän, vielä vähemmän sitä luukulta toiselle pompittamista. Kiitos. Yes, kiitos. Jos tulee jotain kysymyksiä, tulkaa kysyä multa tai Hanna-Mari. Näin. Kiitoksia Respalle. Upeaa nähdä, että on vielä on resursseja ohjata tälleen kädestä pitäen nuoria. Se on tosi, tosi ihaltavaa. Tähän väliin ennen seuraavaa puhujaa vilkaistaan vielä parit datavisualisoinnit tuolta Study TV:ltä. Tampereen yliopisto selvitti, mitä taitoja ja viestintäalan ammattilaisten pitäisi osata pärjätäkseen työelämässä nyt ja tulevaisuudessa. Verkosto-osaaminen, kansainvälistyminen ja paikallisosaaminen, luovuus ja tekninen osaaminen, sosiaalisen median osaaminen, palveluosaaminen, ympäristöosaaminen. Näiden lisäksi pitää huomioida yleiset yhteiskunnalliset muutokset, eli pelillistyminen, väestön ikääntyminen ja työyhteisöjen kansainvälistyminen. Ongelmana on se, että oppilaitoksissa opetetaan sitä, mitä jo osataan, eikä sitä, mitä pitäisi osata. Viestintäalan opiskelijoista osa poimitaan työelämään jo opiskeluvaiheessa. Osa sijoittuu vähäisiin media-alan työpaikkoihin tai työllistää itsensä. Osa jää valmistuttuaan pitkäksi aikaa vaille työtä. Mutta niin ei tarvitse olla. Viestintäalan ammattilaisten taitoja voi soveltaa monella muullakin toimialalla. Väitän, että heidän taitojaan tarvitaan kaikkialla, missä on jotain viestimisen arvoista.
Mielekkään koulutusalan ja ammatin löytämisen merkitystä ihmisen elämänkulkuun ei voi vähätellä. Vuonna 2012 joka neljännellä korkeakoulun päässeestä oli jo korkeakoulututkinto. Ammatillisen koulutuksen päässeestä vain puolet tuli suoraan peruskoulusta ja lähes joka kolmannella oli jo suoritettuna joku toinen ammatillinen tutkinto. Alanvaihto ja lisäkouluttautuminen on siis varsin suosittua. Yhteishaku on muuttumassa ja muutoksella pyritään nostamaan ensikertalaiset etusijalle. Käytännössä alanvaihto vaikeutuu nykyisestä ja se onnistuu vain erillishakujen kautta. Onnistunut nuorisotakuu-hankkeen loppuraportin mukaan tämä käytäntö synnyttää opiskelut keskeyttäneitä pudokkaita sekä väärälle alalle kouluttautuneita nuoria. Siis, kumpi takaa pidemmät työurat? Opiskeluelämään kiinni pääseminen mahdollisimman nopeasti vai suunnan muuttamisen helppous? Kiitos, Study TV. Tuossa nyt mainittiinkin jo tämä onnistunut nuorisotakuuhankkeen loppuraportti, jonka laatija, asiantuntija Suvi Ervamaa, saa nyt seuraavaksi puheenvuoron. Suvi Ervamaa työskentelee nykyään Sitrassa, mutta tämä loppuraportti on kuitenkin tehty hänen edelliselle työnantajalleen Allianssille. Eli mitä nuoret ajattelevat nuorisotakuusta? Kiitos, Anna. Olen tosiaan Suvi Ervomaa ja tällä hetkellä Sitrassa ollut viimeiset pari kuukautta siellä nuoren tilannekuva kokonaisuudessa, jossa myös pohditaan näitä nuorten syrjäytymisen ehkäisemisen keinoja. Tänään mä esittelen teille tämän Allianssin onnistunut nuorisotakuuselvityksen tuloksia ja erityisesti nyt rajaan tätä esittelyä tähän nuorten haastatteluihin perustuvaan osuuteen. Tämä hanke oli tosiaan käynnissä syyskuusta 2013 eteenpäin tuonne viime kesäkuuhun asti. Kiinnostuneille on muuten tuolla pöydällä, jos joku haluaa ottaa mukaansa painetun version tästä selvityksestä, niin olkaa hyvä. Tämä on myös www.alli.fi kautta onnistunut nuorisotakuusivulla ladattavissa netistä, ja Allianssista voi myös tilata tätä painettua versiota maksutta, jos joku kiinnostunut tutustumaan. Tässä hankkeessa meillä oli mukana kolme kuntaa Uudeltamaalta, Kerava, Lohja ja Loviisa, ja nuorisotutkimusverkosto oli myös mukana yhteistyökumppanina ohjausryhmässä. Kysymyksessä oli ESR-rahoitteinen hanke. Tämän hankkeen tavoitteena oli selvittää ja arvioida nuorisotakuun toteutumista näissä mukana olleissa kolmessa kaupungissa. Näkökulmana erityisesti juuri tämä, että mitä nuoret ajattelee nuorisotakuusta, minkälaisia kokemuksia heillä on. Ja sitten lisäksi meillä oli myös ammattilaisten näkemyksiä. Kerron molemmista kohta tarkemmin. Erityisesti tämä ammattilaisten välinen monialainen yhteistyö, mitä siinä tapahtuu, miten sitä voitaisiin kehittää. Ne oli meillä fokuksena. Haluttiin erityisesti tuoda esiin just tätä nuorten näkökulmaa, kun tuntuu, että nuorisotakuukeskustelu oli niin kovin sellaista jotenkin viranomaiskeskeistä ja itse kohderyhmä, eli nuoret on päässeet vähemmän ääneen siinä, että mikä toimii, mikä ei toimi, mitä voitaisiin kehittää. Ja tosiaan ne haastateltiin 49 ammattilaista näissä hankekunnissa. Tänään kuitenkin, koska minulla on kompakti esitysaika, niin en ehdi nyt käymään läpi kaikkea. Ja sen takia näitä ammattilaisten haastatteluihin perustuvaa osuutta en tässä nyt käsittele ollenkaan, vaan nuorten osuutta pelkästään. Aineisto oli semmoinen, että siinä oli 9 ryhmähaastattelua 3 jokaisessa kunnassa. Nämä ryhmähaastattelut tehtiin TE-toimistojen asiakkaille. Meillä oli uravalmennusryhmiin osallistuvia asiakkaita, joista useimmat oli ollut aika pitkään työttömänä. Sitten oli työpajatoimintaa osallistuvia nuoria mukana ja etsivän nuorisotyön asiakkaita. Ja sitten lisäksi haastateltiin niin kuin
yksilöllisesti 7 nuorta, jotka oli haastatteluhetkellä semmoisessa tilanteessa, että olivat koittaneet lähimenneisyydessä päästä mukaan jonkin nuorisotakuun toimenpiteeseen, mutta syystä tai toisesta se ei ollut onnistunut. Heihin me löydettiin kontakteja sosiaalitoimen kautta. Näissä nuorten haastatteluissa niin aina ihan ensin annettiin jokaiselle osallistujalle nähtäväksi semmoinen esittely, rosari, missä kerrottiin, että no mitä se nuorisotakuu nyt oikeastaan tarkoittaa, mitä siihen kuuluu, ja he sai hetken siihen tutustua, ja sen jälkeen lähdettiin keskustelemaan, mitä ajatuksia se herättää, ja niin kuin nuorten reaktiot siihen nuorisotakuun ideaan oli oikeastaan poikkeuksetta positiivisia, kukaan ei sanonut, että onpa typerä ja hyödytön idea, vaan niin kuin nuoret vaikuttavat aika ilahtuneelta siitä, että nyt heidän asiansa ja tilannettaan viedään eteenpäin ja heille tarjotaan mahdollisuuksia. No sit kuitenkin niin kun samalla huomattiin, että niin kun tässä eräs aikaisemmassakin esityksessä tuli esiin tämä, että kun oli 20 nuorelta WhatsAppissa kysytty, että tiedätkö mikä on nuorista, kun kukaan ei tiennyt. Vähän tämä ei mua yllätä tämän selvityksen tekijänä, että oli yleisesti ottaen niin kuin melko epäselvää, ihan tai täysin epäselvää nuorille, että mitä nuorista kuu tarkoittaa. Poikkeuksia toki löytyy. No, sitten kun lähdettiin konkreettisemmin keskustelemaan erilaisista nuorisotakuun toimenpiteistä, niin siinä oli myöskin paljon niin kuin hajontaa näkemyksissä, että tänään Paavo Arhimäki tuossa aamupäivällä jo mainitsi, että etsivä työ ja pajatoiminta on semmoisia, mistä ollaan saatu niin kuin nuorisotakuun puitteissa onnistuneempia kokemuksia, ja tämän voi vahvistaa näiden nuorten haastattelujen pohjalta myös. TE-palveluissa sitten taas nähtiin enemmän kehittämistarpeita. Palataan näihin kaikkiin vähän tuonempana. No sitten myöskin olen poiminut tuohon pari tuollaista sitaattia, jotka on ehkä semmoisia, mitä niinku useasti tuli esiin, näin samat, että nuoret totesivat, että nuorisotakuu on aika kunnianhimoinen hanke, että ehkä liiankin suuret tavoitteet liian nopeasti, ja sitten kiinnitettiin huomiota tähän, niinku, että nuorisotakuu ei oikeastaan ole takuu, että sikäli se on vähän harhaanjohtava termi. Sitten näissä ryhmähaastatteluissa ja yksilöhaastatteluissa myöskin niinku, kyseltiin nuorten kokemuksia monialaisesta yhteistyöstä, eli tilanteesta, jossa on niin kuin useampi ammattilainen, yleensä niin kuin eri tahoja, eri organisaatioita edustava ammattilainen on ollut niin kuin yhdessä hoitamassa sen nuoren asioita. Ja tämä monialainen yhteistyö on semmoinen, mikä niin kuin nuorisotakuukeskustelun yhteydessä on nyt useammissakin selvityksessä nostettu semmoiseksi vähän niin kuin pelastajaksi, että monialaista yhteistyötä kehittämällä voidaan niin kuin paremmin ehkäistä pudokkuutta ja saada nuorisotakuu toimimaan nykyistä paremmin. Nuorten kokemukset tästä monialaisesta yhteistyöstä voidaan karkeasti, tämä on nyt todella tiivistävää, mutta luokitella näin, että jollakin ei ollut sitä kokemuksia. Joidenkin tilanteet oli sellaisia, että saattoi päätellä, että ihme, jollei sitä monialaista työtä ole tämän nuoren kohdalla tehnyt, mutta nuori ei itse kyllä oikein osannut sanoa, että ei tiennyt, että onko sitä nyt tapahtunut, ja jos on, niin mitäköhän siihen on sisältynyt. Näin, että he olivat jääneet jotenkin vähän silleen, niin kuin sivuun siitä koko tilanteesta. Joillakin taas oli näitä kokemuksia, silloin kun niitä oli, niin ne kyllä koettiin aina niin kuin hyödyllisiksi. Ja sitten oli valitettavasti myös näitä nuoria, jotka koki, että olisi ollut tällaiselle yhteistyölle tarvetta, mutta sitä ei ollut tapahtunut. Seurauksena sitten oli vaikeuksia ollut esimerkiksi oman koulutuspolun löytämisessä tai työnhaussa tai kuntoutuksen saamisessa. Myöskin toistuva teema, kuten myös ammattilaiset toi tätä toistuvasti esiin, että tätä monialaista yhteistyötä, niin kuin siinä on vähän tulppana usein tietosuojakysymykset, kun ammattilaisilla on vaitiolovelvollisuus, että he ei saa niin kuin vaihtaa sitä nuorta koskevaa tietoa edes asianomaisen luvalla, tätä ei välttämättä tapahdu. Et tietenkin tietosuojasta täytyykin niin kun pitää kiinni, mutta sit erikseen sellaiset tilanteet, jossa nuoren niin kun tilannetta helpottaisi se, että hän itse antaa luvan sille, että niin kun viranomaiset A ja B saavat niin kun vaihtaa tietoja nuoren luvalla. Tässä on edelleen paljon kehittämisen paikkoja.
nuorten kokemukset tästä etsivästä nuorisotyöstä, kuten jo aikaisemminkin totesin, niin oli hirveän kiittäviä näissä kaikissa meidän kolmessa hankekunnassa. Sanottiin, että etsivän asiakkaaksi päätyi aika helposti ja koettiin, että etsivien työstä on hyötyä tosi niin kuin monenlaisissa asioissa nuorille, että etsivät voi niin kuin auttaa työnhaussa, hakemaan kouluun, sitten ihan tämmöisissä niin kuin yleisissä elämänhallintaan liittyvissä kysymyksissä. Monesti tuntui, että ne asiat, missä etsivät auttaa joitakin nuoria, oli ehkä samantyyppisiä asioita, missä joitakin nuoria auttaisi niin kuin vanhemmat, mutta jos ei ole vanhempia, jotka voisivat tukea siinä tai jotain muuta niin kuin turvallista aikuista, niin etsivä voi tulla siinä sitten ikään kuin tilalle. Ja etsivät oli myös nuoren asianajajina sitten suhteessa viranomaisiin, että monille varsinkin sellaisille nuorille, joilla on jotenkin ehkä ikäviä kokemuksia viranomaisista tai jotka kärsivät vaikka sosiaalisista peloista, niin semmoinen asioiden hoitaminen ja kaikki tämmöiset TE-toimisten asiat ynnä muut voi olla ihan ylitsepääsemättömän jotenkin hankalia tilanteita, ja näissä myöskin sitten etsivät voi tulla apuun. Mukana oli päästy joko ottamalla itse yhteyttä, kuultu kavereilta, joku toinen ammattilainen oli lähettänyt, ne oli niitä yleisempiä reittejä. Työpajatoimintaakin kehuttiin hirveästi. Oikeastaan kukaan niin kuin näistä työpajatoimintaan osallistuneista nuorista ei oikein keksinyt mitään niin kuin moitittavaa siitä. Tyypillisiä kommentteja niin kuin pajatoiminnasta oli se, että on kivaa, kun saa niin kuin päivärytmiä elämään, on kivaa, kun on joku yhteisö, joku kiva porukka, johon voi tulla. Monilla oli sitten semmoista taustaa kanssa, että oli aikaisemmin ollut ehkä kokemuksia vaikkapa koulukiusaamisesta tai muusta tämmöisestä yhteisöstä, jossa on huono ilmapiiri tai jossa joutuu kiusatuksi tai jossa on muuten ikävää. Ja tää työpajalla oltiin saatu siihen sitten ikään kuin korvaavia kokemuksia. Todettiin, että tämmöisessä porukassa voikin olla ihan kivaa. Ja ehkä mä uskallan jopa hakea opiskelemaan, mä uskallan ehkä hakea töitäkin. Ja myöskin nämä aktiviteetit, mitä pajoilla on, niin niitä niin kuin pidettiin aika kiinnostavina. Että on mielekästä tekemistä. Ja sitten pajojen henkilökuntaa aina kehuttiin kovasti, että niin kuin, et sieltä saa niinku tukea niinku monissa asioissa ja ihan tämmöistä niinku yleistä henkistä tukea ja jeesiä niinku kaikenlaisissa, mitä vaan nuori keksii pyytää. Haasteena sitten tuotiin esiin tämä työllistyminen niinku suoraan työpajalta, että se on vaikeaa, että useimmat sitten ehkä, tai kuulemma useimmat päätyy sitten pajalta opiskelemaan, ei välttämättä suoraan töihin. No sitten kysyttiin myös nuorten kokemuksia TE-palveluista, ja tämä oli semmoinen teema, että tuntui, että niin kuin sekä näiden ammattilaishaastateltavien kohdalla että nuorten kohdalla vähän niin kuin padot avautuivat, kun lähdettiin tähän aiheeseen. Ja myöskin nämä niin kuin nuorten kommentit ja sitten ne ammattilaisaineistoihin perustuvat kommentit, niin niissä oli aika paljon yhtäläisyyksiä. Mä esittelen nyt lyhyesti näitä tämmöisiä toistuvia teemoja. Ensinnäkin nuoret toi esiin sitä, että he toivoisivat, että vielä enemmän huomioitaisiin heidän niitä omia taipumuksia ja kiinnostuksen kohteita, että kun nuori menee TE-toimistoon, niin ei vaan automaattisesti tarjottaisi ihan mitä tahansa kaikkea siellä on vapaana, vaan vähän oltaisiin kuulolla siitä, että mikä tätä nuorta kiinnostaa, mihin sillä voisi olla kipinää. Ja sitten sähköisiä palveluja toivottiin, että niitä kehitettäisiin vähän selkeämmiksi, helppokäyttöisemmiksi, käyttäjäystävällisemmiksi. Tällä hetkellä niitä ei aivan sellaisiksi koettu. Ja sitten toivottiin tätä joustavuutta ja tilannekohtaista harkintaa. Että tällä hetkellä TE-palveluihin liittyy aika paljon semmoista hyvin tarkkaa säännöstöä, jonka sitten se niin kuin rigidin noudattaminen voi johtaa nuorten kannalta sitten tämmöisiin hyvin epätarkoituksenmukaisiin lopputuloksiin, niin kuin vaikkapa nyt, jos haluta jotain konkreettista mainita, joka joku toinenkin toi tänään jo esiin tämän karenssiin. Et nuori aika herkästi voi joutua karenssiin, kun myöhästyy yhdellä päivällä jostain ilmoittautumisesta ja menettää kaikki tuet, ja että tällainen menettely ei ole omiaan sitten, se ei ole, sanotaanko näin, että se ei ole kovin voimaannuttavaa sen nuoren työnhaun kannalta. No, jotta nyt ei menisi niin kuin aivan yksipuolisen synkeäksi tämä, niin siis monilla nuorilla oli myös hyviä kokemuksia
niin kuin he mainitsivat, tiettyjä työntekijöitä, jotka olivat olleet niin kuin oikein hyviä ja avulijoita ja näin, että ei voi missään tapauksessa yleistää, että nuorten palvelukokemukset TE-toimistossa olisivat aina jotenkin yksiselitteisesti huonoja. Sen tyyppistä kommenttia tulikin paljon, että se vähän riippuu siitä, että kenen virkailijan puheille sattuu, että mitä siellä tapahtuu ja minkälaista palvelua saa. Nuoret kaipasivat myös lisää tietoa kursseista ja koulutuksista, että tulisi vaikka TE-toimiston sivulle tai ihan kotiinkin asti sitä tietoa. Sitten näissä meidän hankekunnissa, niin kahdessa kolmesta hankekunnasta oli se tilanne, että TE-toimisto ei ollut, niin kuin, että omassa kunnassa ei ollut TE-toimistoa, että se oli siirretty naapurikuntaan. Että tämä oli semmoinen, mitä kaivattiin kovasti, että nämä TE-palvelut olisivat lähempänä. Ja ammattilaiset tässä yhteydessä niin kuin monesti korosti sitä, että tämmöiset nuoret, joilla on muutenkin vähän niin kuin jaksamisongelmia, niin se kynnys lähtee naapurikuntaan asti asioimaan voi olla tosi iso, etenkin vaikkapa Loviisan kaltaisessa kunnassa, jossa on haja-asutusalueita, jos ei välttämättä ole juurikaan julkista liikennettä, niin se asiante voi olla tosi hankalaa. No sitten nuorten kommentteja koulutusjärjestelmästä. Jälleen kerran tässä nuoret kaiutti ihan samoja teemoja, mistä ammattilaisetkin puhuivat. Yhteishaku oli tämmöinen, mistä keskusteltiin paljon. Ja tässäkin seminaarissa jälleenkin tänään jo sivuttu tämä yhteishakupakko. Et tällä hetkellä hän on niin, että alle 25-vuotias työtön, niin hänen on haettava karenssin uhalla opiskelemaan, vaikka olisi vielä ihan mietinnässä, että mikä se oma ala on. Ja tästä on seurauksena se, että nuoret tosiaan jotkut nuoret päätyy opiskelualoille, joihin he eivät ole oikeasti motivoituneita. He keskeyttävät sen sitten he aika herkästi tai sitten tekevät sen tutkinnon loppuun, mutta sitten heillä on tutkinto alalle, josta he eivät ole kiinnostuneita. Ja tästä käytiin paljon pohdintaa, että onko tämä järkevää, millä muulla tavalla tämä voitaisiin hoitaa. Ja kun nämä kaikki meidän selvityksessä mukana olleet hankekunnat olivat tämmöisiä pikkukuntia, niin niissä myöskin oli kaikissa vähän tämä pulma, että näitä toisen asteen koulutusmahdollisuuksia ja työpaikkoja oli aika niukasti. Keravan osalta tietenkin tilanne on erilainen, koska Kerava on pääkaupunkiseudun kyljessä ja sieltä on mahdollisuus tulla tänne päin, mutta Lohjalla, Loviisassa ja varmasti ihan niin kuin uskaltaisin ehkä yleistää tätä Suomen pikkukuntiin muutenkin, niin, peruskoulun päättänyt nuori 16-vuotias, että se on hänelle aika iso juttu, että pitää lähteä sieltä lapsuuden kodista niin kuin alaikäisenä muuttaa johonkin toiselle paikkakunnalle opiskelemaan tai työnhakuun. Ja monet ei tätä sitten niin kuin tee, että se niin kuin, kynnys lähtee niin nuorena jonnekin, tai jollakin se kynnys on korkealla vielä parikymppisenä, kun kaikki tavallaan tuttu ja turvallinen ja kaverit on siellä omalla paikkakunnalla, ja se joidenkin kohdalla johtaa siihen, että ne jää vaan niin kuin hengaamaan sinne omalle paikkakunnalle, mutta ei löydä sieltä mitään kiinnostavaa opiskelualaa eikä töitä. Että ne vähän niin kuin jämähtää sitten sinne kotipaikkakunnalle ilman mitään mielekästä tekemistä. Sitten näiden nuorten osalta, jotka oli haastatteluhetkellä kaikkien nuorisotakuun palvelujen ulkopuolella, heitä me haastateltiin 7, mutta käytännössä monien näiden etsivän nuorisotyöasiakkaiden tilanne oli hyvin samantyylinen kuin näiden ulkopuolelle jääneiden ja joidenkin pajalla olevienkin nuortenkin. Nämä vaikeudet, mitä nämä nuorilla oli, niin ne ei ollut yleensä mitään aivan äsken ilmenneitä, vaan että sieltä oli sit yleensä tämmöistä elämänhistoriaa, jossa oli ollut jo niin kuin pitkäänkin jatkunut hankala tilanne. Koulukiusaamista, päihdeongelmia, oppimisvaikeuksia, erilaisia ongelmia mielenterveyden kanssa ja semmoista yleistä näköalottomuutta. Ei välttämättä näitä kaikkia yhtä aikaa, vaan jotain kombinaatiota. Niin ammattilaisten haastatteluissa tuli toistuvasti esille se, että niin kuntoutuspalveluiden niin tarjonta on huomattavasti heikompi kuin kysyntä, niin tämä niinku konkretisoi sit näiden nuorten kohdalla, että monet heistä niinku kyllä toivoivat semmoista niinku tulevaisuutta, että haluaa opiskelemaan, haluaa töihin, mutta tuntuu, että he eivät pysty siihen suoralta kädeltä, vaan tarvitsisivat ensin tämmöisiä kuntoutuspalveluja, esimerkiksi mielenterveys- tai päihdepalveluja. Nämä on kaikki osa myös nuorisotakuuta.
Ja sitten nuoret toi esiin myös tätä teemaa, mistä Tommi Laito ja Paavo Arhimäki keskusteli tuossa aamupäivän sessiossa, niin kuin harrastusta ja vapaa-ajan merkitys ja niin kuin nämä vapaa-ajan yhteiset. Näin se vaan tosiaan on, että niillä on aika olennainen merkitys siinä yhteisöllisyyden tunteen luomisessa. Ja pienillä paikkakunnilla erityisesti nämä mahdollisuudet vapaa-ajan toimintaan aika vähäiset, ja isoissa kaupungeissa, niin kuin tänään puhuttiin, niin voi olla sitten niin kuin muita kynnyksiä, niin kuin just tämä harrastamisen kalleus ja muu. Että tämä on kyllä sellainen kysymys, mitä olisi tärkeää pohtia eteenpäin, jolla olisi tärkeää tehdä jotain vielä lisää konkretiaa. Kun mediakeskustelua seuraa, niin nuorisotakuuta, niin kuin sehän on jäsentynyt just vähän tämän, että onko nuorisotakuu onnistunut vai epäonnistunut, niin kuin tämä on ollut se keskeinen kysymys ainakin mediakeskustelussa. Se vaikutelma ainakin mulla on tullut. Ja tämän allianssin hankkeen nimi oli toiveikkaasti onnistunut nuorisotakuu. Niin kuin vedettiin läpi tällaisen hankkeen ja seurattuun niin aika tiiviisti vuoden ajan tätä nuorisotakuuta koskevaa keskustelua. Tavallaan kun on havainnoinut erilaisia näkökulmia mediakeskustelussa, tämä viranomaisnäkökulma ja sitten toisaalta niin kuin sen tyyppinen tieto, jota tämä selvitys on tuonut esiin, nuorten ja ammattilaisten näkökulmat, niin kyllä minusta näyttää siltä, että tämmöinen niin kuin mustavalkoinen kysymysasettelu on vähän ehkä tarpeeta, että nuorisotakuullahan on saatu paljon aikaiseksi jo niin kuin edistysaskeleita, luotu painetta erityisesti kunnille tuottaa niin kuin yhä parempia palveluita nuorille, mutta pitää paikkansa, että paljon kehittämisen varaa on. Ja tämä Anna Lainen mainitsi tuossa aamupäivällä, että tästä raportista löytyy kehittämisehdotusten lista, joka on pitkä kuin nälkävuosi, että ne, jotka ovat siitä kiinnostuneita, niin voi tuosta kokonaisesta raportista siihen tutustua. Ja summaten voisi sanoa, että tässä allianssin selvityksessä onnistuneeksi koettiin sellaiset toimenpiteet, tai mikä niitä onnistuneet toimenpiteet yhdistää. Niitä yhdistää se, että niiden vaikutukset on juuri sitä niin kuin nuorten omaa motivaatiota, omaa aktiivista toimijuutta ja niin kuin yhteiskunnallista luottamusta lisääviä. Eli niin kuin porkkanalla, ei kepillä, tiivistäen. Ja nuorisotakuun onnistumista ei pitäisikään mitata pelkästään sitä kautta, että miltä työttömyysluvut näyttää, vaan huomioiden vähän laajemmin näitä nuorten hyvinvoinnin ja osallisuuden erilaisia ulottuvuuksia. Kiitos. Kiitos paljon Suvi Ervomaalle, nykyisin Sitrasta. Tuonne Twitteriin tuli Auroralta mun mielestä hyvä huomio. Asiantuntijat toistelevat, että kiitosta nuorisotakuu toimissa tulee kuuntelemisesta ja läsnäolosta kertoo paljon. Se itse asiassa onkin yksi niistä asioista, jotka tuntuu koko ajan nousevan ylös jokaisessa puheenvuorossa ja tuntuu olevan respan yksi niin kuin toiminnan edellytys ja se, että miksi se on lähtenyt niin hyvin onnistumaan. Jatketaan. Kutsun seuraavan puhujan tänne lavalle. Hän on Jyrki Sinisalo, Metropolian esitystekniikan lehtori ja tutkinto vastaava. Ja hänellä on, tähän otsikkoon kiinnitin jo meidän ensimmäisessä kokouksessa huomiota, koska tämä on mun mielestä niin hyvä, työllistämisen temppurata. Joo. Ole hyvä. Yksi, kaksi, joo. Siis Sinisalo Jyrki ja Metropolian ammattikorkeakoulusta. Otsikko oli siis työllistymisen temppurata. Ja jotta mä päästä siihen käsiksi tuohon otsikkoon, niin pikkusen taustaa. Mä ensin mietin, että koskahan mä oon ensimmäisen kerran käynyt tässä rakennuksessa. Ja varmaan se oli silloin, kun täällä oli elokuvateatteri, niin kävi varmaan ekan kerran. Ja sitten Parivyönne piti täällä teatteri, Jumalan teatteria, joskus 80-90-luvulla. Sitten mä työskentelin Nukkiteatteri Vihreässä omenassa. Meillä oli esitys täällä, tämä oli silloin jo Gloria Areenalla, toimi silloin jo, ja
Olikohan toi Jarkko silloin jo hommissa? Täällä olit jo. Siitä on pikkusen vaille 20 vuotta. Kävin silloin tutustumassa tähän näin ja sen jälkeen meillä on ollut enemmän tai vähemmän tiivistä yhteistyötä tämän talon kanssa. Se yhteistyö on ollut lähinnä sitä, että ne nuoret, jotka on työskennellyt täällä, ne on käynyt osa suorittamassa tutkintoja meidän oppilaitoksessa. Meillä otetaan ammattitutkintoja vastaan, mutta myös siis ammattitutkintoja, teatterialan ammattitutkintoa, mutta myös AV-puolelta, mutta mä oon enemmän sieltä esitystekniikan eli teatteripuolelta. Se, mitä varten se meidän ammattitutkintojen näytöt on muodostunut tietynlaiseksi, johtuu minusta ja mun taustastani. Ja lyhyt oppimäärä siitä, että miten jonkun henkilön niin kuin oma profiili voi vaikuttaa sit siihen, miltä jotkut muut asiat rupeaa näyttämään. Mä oon sen ikäinen, että mä oon tullut suurten ikäluokkien jälkeen työelämään. Kaikki koulutuspaikat oli täys. Työpaikkoja oli silloin erittäin paljon. Mun koulumenestykseni ei ollut kovin ihmeellinen. Opettajat käytti minusta enemmän semmoista ilmaisua kuin että laiska, saamaton, nahjus. Aikuisiellä menin sitten suorittamaan tutkintoja. Ymmärsin, että olisi kiva opiskella. Mä olin silloin töissä teatterissa. Ja mä joudun kaivaamaan sitten mun entiset todistukset esiin. Eihän mulla niitä ollut. Mä kävelin opetusvirastoon ja siellä on sellainen rekisteri, missä kaikki te voitte mennä katsomaan teidän tulokset. Te ette halua, että mä avaudun tässä siitä enempää, mutta jos mä sanon teille yhden jutun, että miltä se näytti, niin aikamoista kuraa. Joo, se oli ihan hirveätä katsottavaa. Mä en tiennyt siinä vaiheessa, että mulla on lukihäiriö, kun mä olin lopettanut koulun. Kuinka monen teillä on muuten lukihäiriö? Ja joo, kiitos. Ja niille, joille ei ole, niin suosittelen, että kokeilkaa. Tulee tosi mielenkiintoinen elämä. Että voi olla semmoinen, että kirjoitatte sähköpostin, siis nythän se on helpompaa, joku siellä on oikolukujutut, mutta alussa kun kirjoitti sähköpostin, niin mä siis voin taata, että mä illalla esimerkiksi kirjoitin, ja mä tiesin, mitä siinä luki. Ja mä lähetin, niin seuraavaksi kaverit vastaa, että mitähän sä nyt yrität selittää tässä oikein. Ja mä en ymmärtänyt siitä tekstistä mitään enää siinä vaiheessa. Nythän siellä kun se oikoluku, niin ne ilmoittaa, että siellä on virhe. Mä en oikeastaan tiedä, missä se virhe siinä vaiheessa siellä on. Et mä rupean sitä käymään sana kerrallaan sitä lävitse. Tätä taustaa vasten ymmärtää sitten, kun mä aikanaan menin töihin Helsingin ammattikorkeakouluun. Ja sitten mun silloin esimies Marja Louhia sanoi mulle, että mä menin sinne niin kuin näyttöön mestariksi. Mutta sitten se antoi mulle tehtäväksi alkaa kehittää esitystekniikan koulutusta siellä. Meillä oli tehty ammattitutkintoja siellä, otettu vastaan muutama vuosi aikaisemmin. Ja ensimmäinen tehtävä itse asiassa oli sitten katsoa, että millaista koulutusta annetaan sillä puolella ja sitten millaiset näytöt on siellä. Näytöt oli 99% kirjallisia. Ja sitten ymmärrät, että meikäläinen lukihäiriön alkaa lukea niitä juttuja toteaa, että eihän näistä saa niin kuin mitään selkeä. Ja sitten kuitenkin se porukka, joka pitäisi työllistyä sinne, niin pitäisi mennä sitten tekemään niin kuin konkreettista työtä. Ja se oli itse asiassa, se muutostyö on tämä temppurata. Me muutettiin se koko prosessi tämmöiseksi työelämälähtöiseksi temppuradaksi. Että tänä päivänä meidän näytöistä varmaan, mä sanoisin, 80% on käytännön juttuu. Simuloi suoraa työelämää ja 20% on kirjallista. Se on pakko pysyä siellä se kirjallinen osakin, että puhutaan siitä hetken kuluttua lisää, mitä varten se kirjallinen osa on siellä. No sitten käytännössä siitä, että miten ne näytöt vois mennä, että muutama käytännön esimerkki siitä, että kun me tutkinnon perusteissa lukee, että esimerkiksi tyylihistoria, että sitä pitää olla siellä mukana. Niin yksi suorittaja
se kävi varmaan suorittamassa 2-3 kertaa sen silloin alkuvaiheessa, se oli kirjallisena ja sitten ei saanut sitä vaan lävitte. Sitten koko tutkinto niin lepäisi sen varas, että se ei saa niin siis tyylihistoriaa lävitte. Johan perinen vääryys. Sitten mietitte, että mitäs me sille tehtäisiin sille hommalle ja sitten Robertille laitettiin kamera käteen ja sanottiin, että tuosta Senaatin torilta lähet, rupeat kävelemään siitä Aleksanterin katu pitkin ja meet sitten Mannerheimin tietä kansallismuseoon. Ja aina kun tulee semmoinen rakennus, mikä näyttää erilaiselta, niin nappaappa kuva siitä. Ja siinä on kuulkaa kaikki tyylit sit siinä matkalla. Et kaikki rakennustyylit löytyy siitä matkalta. Ja itse asiassa me muutettiin sitä tämän tyyppiseksi. Ei pelkästään tätä näytön osaa, mutta paljon muutakin osioita ollaan muutettu tämän tyyppiseksi. Voin kuvitella, kun Robert kävelee sen lastenlapsen kanssa ja sitten luettelee, että tässä on jugendtia ja tässä on klassinen tyyli ja ylpeänä esittelee siellä niitä. Suurin osa meidän opiskelijoista tulee, tai näytön suorittajista tulee oppisopimuskoulutuksella. Ja sehän on semmoinen tilanne, että nehän on niinku työskentelee teatterissa pääsääntöisesti, mutta myös kulttuuritaloissa. Ja se on johtanut tietysti siihen, että kun sä tuut meille suorittaa tutkintoa, niin sulla on jo työpaikka olemassa. Siitä johtuen, että voi sanoa, että lähes kaikki, jotka meillä suorittaa tutkinnon, niin työllistyy automaattisesti. Se johtaa siihen niin kuin välittömästi. Me pyritään myös sitouttamaan työnantajaa siihen, että kun me lähdetään tietynlaiseen prosessiin, niin me oletamme myös, että työnantaja panostaa siihen hommaan ja sitoutuu siihen. Meillä on muutamia esimerkkejä siitä, että homma ei ole toiminut, mutta pääsääntöisesti tämä toimii. Sen lisäksi meillä on erittäin hyviä esimerkkejä siitä, että ne, jotka on työllistynyt teattereidiin, kun on suorittanut sen tutkinnon, niiden niin kuin työura on lähtenyt kasvuun. Me ollaan varmaan suoritettu parisataa tutkintoa kaiken kaikkiaan ammattitutkinnon puolella, ja sitten meillä sen lisäksi voi suorittaa myös medianomitutkinnon ja sitten ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon. Se on ollut yksi meidän juoni tässä koko ajan, että riippumatta siitä, mikä sun lähtötilanteesi siinä vaiheessa, kun olet 15-18-vuotias ja koulujen maista, niin silti sulla on mahdollisuus tulla tälle alalle ja putki on auki vaikka tohtoriksi asti. Ja niin se pitää olla. Meillä on ensimmäiset, ne jotka on valmistunut medianomiksi, niin niitä tulee nyt niin kuin 3 vuotta siitä, kun on valmistunut. Niillä on nyt ensimmäisen kerran mahdollisuus hakea ensi keväänä ylempää ammattikorkeakoulututkintoa. Mä toivon, että ainakin osa niistä hakisi. Ja silloin meillä on niin kuin se putki oikein todella ollaan näytetty, että meillä on joku tullut oppisopimuksella tekemään ammattitutkintoa ja sitten se on hakenut medianomiksi, on päässyt meille ja nyt se menee vielä suorittaa ylemmän ja sitten mä potkasin sen vielä suorittaa tohtorin väikkärin tästä aiheesta. Mä istun myös, mä oon tuossa koulutustoimikunnassa mukana omalla tavallani ja sieltä tulee mielenkiintoista tekstiä, mihin tämä on muuttumassa tämä koulutus koko ajan. Tänäänkin tuli semmoinen varmaan 200 sivua kaiken kaikkiaan tulevaisuuden näkymiä, mutta niin kuin koulutus on valtavassa muutoksissa ja valtavia haasteita edessä. Mä poimin sieltä 4 semmoista juttuja, jotka muuttaa niin kuin meidän kaikkien elämät. Kaikki, jotka on työelämässä tällä hetkellä, riippumatta lajista, niin tämä muuttaa teidän juttuja. Ensimmäinen on digitaalisoituminen. Semmoista lajia ei olekaan tässä, jossa se ei vaikuttaisi. Se muuttaa niin kuin
työprosesseja kokonaisuudessaan, luo uusia työn kuvia. Sitten on aika yllättävä piirre tuli, siinä oli pari tuhatta ihmistä haastateltu, niin sosiaalisten taitojen merkityksen kasvu. Eli sun vuorovaikutustaidot on hyvät ja sä pystyt kertomaan itsestäsi ja niistä ajatuksista, mitä sulla on. Ne tulee nousemaan sieltä esiin seuraavaksi kanssa. Sitten elinikäinen oppiminen, eli osaamistarpeiden muutos. Eli ei voida enää ajatella, että joku tulee insiksi 2-5 ja sitten se sillä koulutuksen menee loppuun asti. Ei semmoista enää olekaan. Se varmaan tulee olemaan niin, että 10 vuoden välein pitäisi mennä takaisin koulun penkille päivittää omat tietonsa. Se, miten me saadaan se rahoitus siinä toimii, niin se on varmaan niin kuin ongelmallinen. Jos ajatellaan semmoista, niin kuin esimerkiksi kulttuurialaa, niin aika paljon freelancereita, että miten ne pystyisi keräämään sen rahan. Jos koulutus maksaa 1000 euroja tai mitä nyt ikinä maksaakin, niin pystyykö joku freelance priorisoimaan sen, että tämä on mulle tosi tärkeä asia. Ja sitten yleinen teknologian kehitys on tuo 4. asia, mikä tuolla tulee, niin kun, tulee vaikuttamaan. Mä katson vielä tästä, oliko mulla muistiinpanoissa jotain. Mä epäilen, että tässä alkaa suurin piirtein ole se ne ajatukset, mitä mulla oli tästä aiheesta. Suurin piirtein tässä nämä lupes olemaan. Kiitos. Joo, kiitoksia Jyrki. Tähän väliin voitaisiin vilkaista meidän viimeinen meidän viimeinen videopostikortti, jonka jälkeen siirrytään asiassa eteenpäin, päästään meidän projektipäällikkö Antti-Veikka Salo ääneen tämän jälkeen. Mä oon aina halunnut suunnitella jotain ja sitten mä kuulin tämmöisestä, että tuolla Hämeenlinnassa Wetterhoffilla on tämmöinen jalkinealan koulutus, missä opiskellaan siis niinku jalkinesuunnittelua sekä tekemään niitä. Ja sit mä hain sinne, en olettanut pääseväni, mutta mä pääsin. Ja nyt mä oon tässä, että mä oon niinku alkanut sit myös pistänyt oman yrityksen sen tiimoilta pystyyn. Ennen kuin mä lähdin opiskelemaan jalkinesuunnittelua, niin mä olin töissä myyntisihteerinä. Ja sitten mä opiskelin siinä niinku töitten ohella Merkonomics oppisopimuksella. Tää on mun unelma-ala silleen, että mä pääsen oikeasti tekemään niinku käsityönä kenkiä. Tai ylipäätään käsityönä jotain. Kengät oli tavallaan jotenkin, se oli tarpeeksi erikoinen ja semmoinen harvinainen. Ja mä en tiennyt siitä todellakaan niin paljon mitään, niin musta oli tosi hieno opiskella sitä ja musta on todella hienoa, että mä osaan oikeasti tehdä käsin kenkiä. Et se on semmoinen harvinainen taito, mistä mä oon ihan ylpeä kuitenkin. Ja kenkien teko on, se on hidas prosessi, niin se on todella haastavaa, että niitä ei tehdä sitten päivässä tosta noin vaan. Ja sitten tietysti kun se on pitkä prosessi tehdä käsin kengät, niin niille tulee myös hintaa sitten enemmän. Että se ei ole sama kuin mä tekisin tyynyliinoja ompelisin. Mä oon myös palkkatyössä tällä hetkellä. Että mä en lyö leiville tällä täyspäiväisesti. Että yrityksen alussa mä sain vielä starttirahaa, mutta se on vaan lyhyt aika siinä alussa eikä kovin suuri summa. Mä en yhtään osaa sanoa, millaista mun elämä olisi nyt, jos mä en tekisi tätä. Että mitä mä olisin sitten tilalle valinnut, koska se, mitä mä tein palkkatyökseni, niin ei kuitenkaan ollut semmoista niin kuin työnä niin antoisaa. Että kyllä mä koen kuitenkin, että työtä tekee niin paljon elämänsä aikana, että sit pitää jotenkin osata nauttia. Tai ainakin sen osittain pitää olla enemmän niin kuin kivaa kuin kamalaa. Mä näen mun tulevaisuuden epävakaana tällä hetkellä. Mä en tiedä yhtään, mitä elämä tuo tullessaan. Mä haluan jatkaa kenkien tekemistä, mahdollisesti teettää uudestaan pientä sarjaa jossain.
jatkaa käsityönä kenkien tekemistä. Mutta mun on tosi vaikea sanoa. Tää on sen verran, niinku, luovat alat on silleen hankalia ja epävakaita, kun siellä se tulo ei ole semmoista tasasta. Nuorisotakuusta mulle tulee mieleen, että siinä turvattaisiin nuorille työpaikkoja. Ja se olisi tärkeää, että nuoret ylipäätään pystyisi näkemään käytännössä, mitä se työ, mitä heitä kiinnostaisi tehdä, että mitä se käytännössä on, eikä vaan suin päin mennä opiskelemaan jotain ja sitten vasta pitkän opiskeluputken jälkeen tajutaan, että ei tämä olekaan käytännössä ollenkaan sitä, mitä on kaivannut. Että se, että näkee, mitä se työ itsessään on, olisi todella tärkeää mun mielestä. Näin, kiitoksia. Alkaa olla videosulkeiset siinä. Sitten päästään ääneen Antti-Veikko Salo, joka tulee kertomaan meille tärkeitä asioita. Tärkeitä asioita. Mä oon A.V. Salo. Mä oon siis tämän oikeastaan vähän tällä nurinkurisesti nyt sillä niin kuin hankkeen, järjestävän hankkeen puolesta. Toivotan teidät tervetulleeksi tähän tilaisuuteen näin niin kuin seminaarin loppuvaiheessa, eli M-kanavan, joka on siis Metropolian vuoden mittainen ESR-rahoitteinen hanke, ja sitten samalla meillä on nyt juuri alkanut uusi tämmöinen Five Moves-niminen selvitystyöhanke, jossa sitten sivutaan näitä samoja aiheita. Mä nyt ihan lyhyesti niin kuin referoin tässä nyt meidän historiaa, mutta tarkoituksena on katsoa nyt tähän vähän tulevaisuuteen. Tulevaisuus on epävarma, se on epävarma nuorilla, se on epävarma meillä. Hanketyössä varsinkin se on epävarmaa monesti, mutta ja epävarmaa vähän niin kuin siellä täällä ja kaikkialla. Mutta tämä seminaarin anti, mitä tänään täällä on nähty ja kuultu, ja mitä tullaan vielä tässä lopussakin kuulemaan, niin tähän heijastaa aika paljon sitä, että mikä meidän hankkeiden tarve ja näkökulma ja intressi on. Et mehän ollaan tämän niin kuin hankkeena ja Glorian kanssa yhteistyössä ja nuorten mediajalanjälkihankkeen kanssa koottu tämä seminaari. Et meitä kiinnostaa nimenomaan nuorisotakuu, miten sitä voi hyödyntää toiminnassa, Gloriassa, hanketoiminnassa, kaikessa niin kuin muussakin niin kuin ihan yleensäkin ottaa niin kuin yhteiskunnallisesti viedä nuorisotakuuta myös niin kuin parempaa niin kuin tällä idealistisesti, että se ei pelkästään, että me otetaan tästä nyt joku tietty hyöty itsellemme tästä nuorisotakuusta, vaan että jaetaan sitä, jos me löydetään hyviä keinoja nuorisotakuun parantamiseen, niin me viedään sitä sitten totta kai innolla riemumielin eteenpäin. No sitten kaikki tämä, mitä tässä on niin kuin oli aamulla tämä meidän paneeli tässä eturivissä, niin se mitä he siinä puhui, me ollaan hirveän iloisia. Minä ainakin hirveän iloinen siitä, että siellä oli ihan siis tosi hyviä juttuja, hyviä niin kuin tämmöisiä niin kuin tulevaisuuteen suuntaavia ajatuksia myös, johon pystytään niin kuin nyt tarttumaan, joita pystytään niin kuin viemään eteenpäin ja jalostamaan sitten tulevaisuutta ajatellen. Meillähän on tarkoituksena, että me tullaan, jos meillä tulevaisuus suo jotain jatkohankkeita, mitä ei vielä tiedetä, niin meillä on tarkoitus jatkaa tämmöisiä seminaareja vuosittain, mutta tämä nyt on tiedetään sitten vasta joskus myöhemmin, mutta että siihen tulevaisuuteen me toivottiin heiltä, me toivotaan teiltä kaikilta ajatuksia siihen, että miten nuorisotakuuta nyt tässä tapauksessa voidaan viedä eteenpäin ihan positiivisella, niin kuin, että ei aina, totta kai nuorisotakuussa on paljon kehitettävää, se ei ole täydellinen, se ei ole valmis missään nimessä, mutta viedä sitä eteenpäin sillä tavalla, että siitä saadaan se maksimaalinen hyöty irti, mitä sillä on ehkä haettu, tai ei välttämättä se, mitä sillä on haettu, mutta se, että miten siitä saadaan mahdollisimman hyvä ja tehokas tuloksellinen työväline. Nyt mä oon taas lähtenyt hiukan sivuraiteille tämän mun puheeni kanssa, mutta ei sillä mitään väliä. Mä ihan lyhyesti nyt sillä niin kuin taustotan, että mistä meillä on kysymys, mitä me ollaan tässä tekemässä, minkä takia me ollaan yleensä olemassa hankkeena. M-kanava on Metropolian hanke, mutta me tehdään hirveän tiivisti täällä niin kuin Glorian kanssa tätä hanketta yhteistyössä. Tämä kestää vain vuoden. Vuoden aikana meillä on... Me tultiin niin kuin
alettiin tekemään tätä M-kanava-hanketta sen takia, että Gloriasta esimerkiksi tuli ihan siis niin kuin viestiä meille päin, että heillä on niin kuin tarvetta niin kuin kehittämistyölle, että tarvetta kehittää niin kuin tätä niin kuin Glorian perustoimintaa, joka on niin kuin, johon mä nyt luen, ja Gloriassakin käsitetään perustoiminnaksi hyvin pitkälle tämä työllistämistoiminta, mitä täällä Gloriassa tapahtuu. Ja se on niin kuin se meidän alue, missä me ollaan nyt niin kuin etupäässä hankkeena mukana. Tämän vuoden aikana me ollaan nyt sitten pyritty tuomaan mahdollisimman paljon erilaisia uusia työvälineitä, työmenetelmiä Glorian vakituiselle henkilökunnalle ja sitten työllistetyille, palkkatukityöllistetyille, työkokeilussa oleville nuorille, erinäköisiä kurssituksia, erinäköistä uudenlaista mahdollista sisältöä työhön, työn tekemiseen. Ollaan siis ihan yhdessä istuttu, yhdessä mietitty, yhdessä kehitetty sitä toimintaa täällä. Ja hommahan ei ole mitenkään siis niin kuin valmis, sehän on kesken koko ajan. Koko ajan sitä viedään eteenpäin, mutta se vuoden aikana ollaan pystytty rakentamaan niin sanotusti perustuksia tulevaisuudelle. Tulevaisuudessa meillä on niin kuin ajatuksena se, että me saataisiin luotua täällä Glorian sisällä semmoisia ura- ja oppimispolkuja näille nuorille, jotka täällä Gloriassa on. Ura- ja oppimispolkuja, jotka käsittää paitsi tämän niin kuin työkokeilu- ja harjoittelu- tai työllistämisjakson täällä Gloriassa, mutta myös sitten siihen liittyvää sitten niin kuin työllistymistä muualla tai harjoittelua muualla. Ja sillä tavalla, että se työ- ja ura- ja oppimispolku kantaa sen työllistämisjakson niin kuin jälkeiseen aikaan. Sehän on se kysymys aina, että mitä sitten sen jakson jälkeen. Se, mikä on hirveän usein valitettavasti näissä tämmöisissä niin kuin työvoimapoliittisissa toimenpiteissä tai muissa, mitä nuoret vaikkapa läpi käy, niin se, että mitä sen niin kuin jonkun työllistämisjakson jälkeen tapahtuu, niin se saattaa olla, että siinä palataan ikään kuin lähtöpisteeseen tai ei ainakaan niin kuin kovinkaan pitkälle päästä siitä lähtöpisteestä. Mutta että täällä nyt sitten hanketoiminnan ja tämän yhteistoiminnan kautta olisi tarkoituksena saada siis semmoisia malleja aikaan Gloriassa, että nämä nuoret, jotka täällä Gloriassa on työllistettynä, niin tämän jaksonsa jälkeen he pystyvät niin kuin työllistämään itsensä tai työllistymään, perustamaan osuuskuntia, perustamaan omia yrityksiä, löytämään keikkahommaa. Tämähän on tämä, niin kuin varsinkin tämä Glorian toiminta, kun tämä on tämmöistä niin kuin kulttuuri, media, alaa aika paljon tämä homma, duuni, mitä täällä tehdään, niin se on perinteisestikin pätkä, vaikka kaikki eivät tykkää sanasta pätkähomma, mutta projektipohjaista työtä kuitenkin. Keikkahommaa hirveän paljon, ei ole siis niin kuin kuukausipalkkaisia alan paikkoja juurikaan olemassa. Ei ole ollut aikaisemminkaan ja tulevaisuudessa vielä vähemmän. No, tässä niin kuin, tämähän heijastaa tai peilaa oikeastaan tätä koko työelämän muutosta siinä mielessä, että se mitä työelämä, mihin suuntaan se on koko ajan enemmän ja enemmän menossa tähän lyhyiden työsuhteiden maailmaan, niin sitä me niin kuin eletään jo täällä, sitä nämä nuoret elää jo täällä, ja se kaikki tieto, kaikenlaiset erilaiset mallit ja tavat, mitä me siellä nyt löydetään, nähdään siinä sen kautta, tämän meidän toiminnan kautta, niin voidaan viedä sitä sitten eteenpäin. Mahdollisesti myös niin kuin ihan muille aloille, jossa tämä niin kuin pätkätyö maailma valtaa alaa entistä enemmän. Ja jotta tämä niin kuin, näitä niin kuin sudenkuoppeja, mitä tähän pätkätyömaailmaan liittyy, niin jotta niitä pystytään tasoittamaan ainakin. Tämä on nyt niin kuin ajatuksena. Mä olen nyt papattanut tässä kaiken näköistä, mitä mieleen tulee, ja unohtanut varmaan puolet. Onko tässä lisättävää
kommentoitavaa tähän monologiin? Miksulla esimerkiksi? Murheita. Omalta osaltani mä haluan kiittää teitä kaikkia, jotka olette tulleet paikalle, myös kaikkia, jotka ovat seuranneet tätä semppaa niin kuin netin välityksellä. Ja tietysti kaikkia puhujia, esiintyjiä, ja tämähän ei tietenkään lopu vielä tämä tilaisuus tähän, mutta käytän nyt tämän tilaisuuden siihen hyväkseni. Mä varmaan päästän noi todelliset itsensä työllistäjät Jalmari ja Lilian kohta ääneen täältä, mutta meitähän saa lähestyä, meiltä saa kysellä asioita. Meidän yhteystiedot löytyvät varmastikin materiaalista, mitä ollaan lähetetty kaikille osallistujille. mkanava.metropolia.fi on muun muassa semmoinen osoite, mitä kannattaa käydä katsomassa. Ja sitten kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa Gloria tehty, ja ne on tuossa kuukausi sitten suunnilleen avattu osoitteessa gloriahelsinki.fi. Tämä kyseinen nettisivusto on, ja siitä se nyt kehittyy koko ajan, siitä tulee vielä parempi. Se on semmoinen areena, mikä on paitsi Glorian uusi niin kuin sivusto, se on myös julkaisualusta, johon kootaan materiaalia, mitä täällä niin kuin Gloriassa tapahtuu, mitä nuoret tekee täällä, mitä työlliset tekee, mitä tapahtumia järjestävät ihmiset, kaiken ikäiset täällä tekee. Ja se tulee olemaan myös tämmöinen niin kuin tarkoituksena, että se on tämmöinen, olemme käyttäneet tästä montaa nimeä. Monimediakanava on yksi, joka on nyt jo. Mutta puhutaan nyt ihan Glorian nettisivusta, joka sisältää sisältöä. Ampukaa mut, niin mä lopetan. Okei. Kiitoksia. Kiitos paljon. Hyvin sä vedät. Täällä on pitkin päivää ollut jännittävä keskustelu salin laidalta toiselle, mutta te ette voinut sikäli muuten huomata sitä muuta kuin tuolla taululla Twitterissä nuorisotakuun hashtagin alla. Täällä on Sami Huohvanainen keskustellut seuraavaksi lavalle nousevan Lilja Tammisen kanssa muun muassa ammattikorkeakoulututkinnoista. Onko ammattikorkeat enemmän nuorten säilöntäpaikkoja ja mitä voisi tehdä? Lilja ei kuitenkaan tuu nyt tänne puhumaan tästä aiheesta. Saat puhua mun puolesta, ota sekin esille, sekin aihe. Mutta siis lähinnä nuorista itsensä työllistämisen näkökulmasta ja teemoina muun muassa osuuskunta-ajattelu ja jakamistalous. Ja Lilja Tamminen tulee keskustelemaan yhdessä Jalmari Eskelisen kanssa osuuskunta IVA:sta. Tervetuloa. Kaikille. Tulee sitä kuulunee jonnekin asti. Yes, tämä onkin aika kovalla. Kiitoksia, kun saatiin tulla puhumaan. Mä oon tosiaan Lilja Tamminen. Ja mä oon Jalmari Eskelinen. Hyvää päivää. Me ollaan kollegoita. Kyllä. Me tullaan molemmat siis osuuskunta IVA:sta, ei IVA:sta tai 4A:sta tai millä kaikilla eri nimillä sitä onkaan tässä parin olemassaolon vuotensa aikana kutsuttu. Ollaan erinäisiä kulttuurin ja viestinnän palveluita tarjoava osuuskunta. Meillä on 15 henkeä nyt tällä hetkellä osuuskunnan jäseninä. Meillä on siellä erilaisia kulttuurin tekijöitä. Meiltä löytyy muusikkoa, meiltä löytyy graafikkoa, löytyy teatteripuolen porukkaa, löytyy elokuvapuolen porukkaa, sitten löytyy IT-puolelta löytyy ohjelmistosuunnittelijaa, markkinointisuunnittelijaa. Suurin osa meidän jäsenistä työskentelee aika itsenäisesti ja käyttää sitten, ja IVA toimii tämmöisenä hyvänä työkaluna. Voidaan sitten yhdessä muun muassa, meillä on toimitilat tuossa Hämeentiellä, hankkia toimitiloja, jakaa osaamista, jakaa tavaroita, jakaa resursseja. Hyvin helposti, ja se, että pystytään kokoamaan aika samanhenkisiä ihmisiä sitten säännöllisin väliajoin yhteen antamaan sitten kannustusta ja tukea
muille sitten IVAn jäsenille. Joo, tämä osuuskunta yhtiömuotona ja toimintamallina, sehän on tavallaan ehkä semmoinen, joka mielletään yleensä historiaan kuuluvana Suomessa, että se on jossain määrin tämmöinen kadonnut, mutta uudenlaisen tämmöisen revivalin koen kokenut tässä ihan muutaman viimeisen vuoden aikana, ja muun muassa tämä Pellervo, onko se nyt säätiö vai mikäli, mutta kuitenkin, joka toimii eräänlaisena tämmöisen niin kuin osuuskuntien ikään kuin edunvalvontajärjestönä, niin on myös kiinnostunut tavallaan tästä uudesta osuusliikehdinnästä ja alkanut kirjoittaankin siitä aika paljon, julkaisen kaikkea matskua. Mut osuuskunta yhtiömuotona, jos ei ole ennestään tuttu, niin toimii lainsäädännön kannalta hyvin pitkälti kuin osakeyhtiö, etenkin ennen vuoden 2014 alkua, kun osuuskuntalaki uudistettiin, mutta jos en syvenny siihen uudistukseen, vaan siihen perinteeseen, niin toimii kuin osakeyhtiö, mutta siinä on erilaisia rajoitteita voi asettaa sille, että millaisia omistusosuuksia osakkailla voi olla. Ja sitten siinä on tietysti tämmöiset niin kuin tietyt helpotukset, jotka nyt lähinnä joutuu historiallisista syistä, kuten että se osakepääoma eli osuuspääoma, niin vaatimukset sille on pienempiä kuin taas osakeyhtiössä. Oikeastaan sille ei ole muita vaatimuksia kuin se, että sellainen on pakko olla. Tietenkin itse yhtiön perustamiseen menee osa rahaa, joten jonkun verran rahaa on pakko saada kolehtiin, että mitään voi tehdä. Osuuskunnat on myös tullut esiin tämmöisinä niin kuin laskutusautomaatteina. On nämä UKOT ja EASYt ja ties mitä näitä nyt onkaan, niitä on tullut aika monta. Ne ei tavallaan liity osuuskunta niin kuin toimintaan sinänsä kauheasti, vaan ilmeisesti nämä firmat, jotka tekevät tämmöisiä laskutuspalveluita, joiden kautta pystyy niin kuin nuoret yrittämään näennäisesti, mutta saamaan sen työtulonsa palkkana maksettua, niin ovat tulleet esiin ja osittain joutuneet sitten niin kuin työ- ja elinkeinotoimistojen kanssa tämmöiseen tappeluun siitä, että mikä on yrittämistä, mikä on työtä. Ja tämä on tämmöinen diskurssi ja vastakkainasettelu, joka tulee olemaan ihan lähivuosina semmoinen aika iso juttu, kun mietitään nuorten sosiaaliturvaa ja itsensä työllistämistä ja näin poispäin, koska se rajanveto nykyisessä talousjärjestelmässä, etenkin tämmöisessä lievässä startup-kulttuurissa, niin on aika vaikeaa verrattuna siihen, kun vielä 80-luvulla on ehkä voitu olla ikään kuin on ollut aito palkansaaja status ja se on ollut selvä ja on ollut se yrittäjä. Et siinä on ollut semmoinen selkeämpi kahtijako, nykyään se ei ole sitä. Haluatko yhteistaloudesta puhua syvällisemmin? Joo, ja ylipäätänsä tuosta niin kuin siitä, mikä ainakin itselle osuuskuntatoiminnassa on se paras juttu, on se, että oikeasti on se ryhmä ihmisiä, joiden kanssa tehdään, jotka on tosi samanhenkisiä, joilta saa tukea, kannustusta omiin juttuihinsa. Et siinä esimerkiksi, että tekisi sitten, haluaisi olla vaikka yrittäjä tehdä vaikka valokuvausta yksin ja sitten laskuttaisi sitten jonkun tällaisen UKKO tai muun palvelun kautta, niin saat silti aina, sit saat kuitenkin yksin siellä jossain puurtamassa ja tappelemassa byrokratiaa vastaan ja niin kuin koittamassa hommaa itsellesi keikkoja. Mutta sitten kun yhtäkkiä sulla on 15 ihmistä tekemästä, vaikka on niin kuin eri aloilta, niin silti se yhteisen voima ja se yhteisen potentiaali on paljon suurempi siinä joukossa. Että sieltä saattaa tulla hirveän helposti keikkoja muilta ihmisiltä. Ne yhteiset verkostot ja kontaktit on moninkertaisesti suuremmat kuin se, että jos sä yrität yksin omien verkostojen kautta hoitaa kaiken. Ja sitten se on myös aina helpompaa se, että sitten jos esimerkiksi tarvii apua vaikka meillä, se, että joku tarvitsee vaikka valokuvauksessa apua tai tekee jotain projektia, johon tarvitaan valokuvausta, niin sitten se kääntyy vaikka mun ja Lilian puoleen, tai me tarvitaan sitten jotain johonkin projektiin, jotain ohjelmistosuunnitteluapua, niin meillä on ihmisiä jo heti valmiiksi, jonka puoleen me käännytään. Että jokaisen ei tarvitse yksin opiskella joka ikistä asiaa, koska tuossa kun äsken käytiin läpi sitä, että millaista kaikkea osaamista nuorilla pitäisi nykyään olla, että työllistyy, niin se on niin älyttömän laaja. Niin se, että sitten jaetaan sitä, että jaetaan sitä osaamista ja sitä vastuuta, että kaikkien ei tosiaan tarvitse yksin puurtaa. Sitten osuuskuntana, yhtiön muotona on myös tiettyjä tämmöisiä ehkä etuja juuri siksi, että se on ikään kuin demokraattisempi, koska sinne tasataan näitä omistusosuuksia ja siis äänivaltaa vähän niin kuin yhdistyksessä. On se, että kun normaalisti kun perustetaan osakeyhtiö, niin jossain vaiheessa, etenkin jos ei makseta palkkana, etenkin alkuvaiheessa työntekijöille siitä puurtamisesta, niin voi tulla
ongelmiin sen suhteen, että okei, sitten kun jaetaan osinkoon, niin sä et tehnyt sitä ja tota ja näin poispäin. Kun taas osuustoiminnassa tavallaan voidaan toimia vähän itsenäisemmin, mutta sitten kuitenkin saada skaalaetua tietyissä asioissa. Mutta se riippuu ihan siitä, että miten sen osuuskunnan säännöt laatii. Siinä on aika paljon vapauksia ja vielä 2014 alun jälkeen enemmän vapauksia kuin aikaisemmin, että osuuskunnat pystyy osakkeitakin nykyään tekemään. Jos me syvennyttäisiin tähän itsensä työllistämiseen ja yrittäjyyteen tavallaan nuorten ja ehkä muidenkin kannalta, mä sanoisin, että kun mietitään sitä, että miksi kukaan ryhtyisi yrittäjäksi, se on Suomessa vähän tämmöinen, no sitä pelätään ja sitten mennään vararikkoon ja otetaan se Finnvera-laina ja sitten ollaan elinikäisessä velkavankeudessa ja näin poispäin. No, hyvin tuttu tarina etenkin edellisen laman ajalta. Mut itsensä työllistäminen voi monille ihmisille tarjota vähän toisenlaisen tämmöisen motivaatiopsykologisen kokemuksen tai tämmöisen kannustinkokemuksen kuin vaikka normaali palkkatyö. Etenkin jos on ihminen, joka helposti motivoituu rahasta tai siitä, että saa ikään kuin siitä omasta työstä tai oman työhönsä saa laittaa sen oman nimensä. Ja tämmöinen vähän niin kuin taiteellinen tai luovan alan henkilöillä usein on tämmöinen, niin silloin se saattaa toimia erilaisena motivaattorisena siinä paremmin. Toisaalta sitten se työ ei ole samalla tavalla organisoitua etenkään pienessä omassa yrityksessä kuin vaikka jossain isommassa organisaatiossa. Ei ole sitä johtoporrasta siinä, joka valvoo ja katsoo, että hommat tulee tehtyä. Ei ole sitä esimiestä, joka vähän kattelee ja neuvoo, jos tulee jotain, vaan siinä ollaan enemmän yksin, joudutaan opettelemaan aika paljonkin asioita, vaikka voidaankin tukeutua siihen tiimiin niin kuin osaamisen suhteen. Mutta toisaalta se on kyllä sitten taas myös se bonus siinä, että ei ole sitä esimiestä. Että se on monesti varsin mukavaa, että voi aika omaehtoisesti tehdä hankkeita ja tehdä niistä sen näköisiä, kun haluaa. Sitten siinä tavallaan tästä syystäkin täytyy kyllä löytää myöskin se omat työntekorutiininsa ja päivärytminsä sen yrittämisen suhteen, kun tekee sitä työtä itsenäisesti. Et mä kutsun sitä tämmöiseksi yrittäjän flowksi, joka kokemuksen kautta vähintäänkin syntyy. Tämmöinen puretaan 14 tuntia putkeen kahvinvoimalla eikä tunnu missään. Et ihan vaan sen takia, että se kannustin ja se psykologia siinä on niin erilaista, eikä ole toisaalta ehkä semmoista kokemusta, että joku on jatkuvasti kyttäämässä olan yli. Et siihen sisältyy sitten tämmöistä vapautta ja voi sitten vähän höllätä, jos siihen on aikaa silloin, kun siltä tuntuu. Mut semmoinen, jos mietitään tätä niin kuin nuorisotakuuta ja yrittäjyyttä, niin nuorillahan yrittäjillä ei ole minkäännäköisiä helpotuksia tähän hallinnolliseen taakkaan, joka Suomessa on aika iso ja jatkuvasti kasvava. Ja sen kanssa pärjäämiseen etenkin nuoret saa tosi heikosti tukea, ohjeita tai muuta opastusta, että ei ole olemassa semmoista respaa, johon vaan kävellään sisään ja sanotaan, että hei, että nyt kun muutettiin edustuskulujen verotuskäytäntöjä, niin jos tarjoilen tilaisuudessa alkoholia, niin saako siitä sitten ensi vuonna vähentää sen 50%, vai onko se nyt nolla, ja onko se kokouskulu, jos siinä on kumppaniyrityksen tiimi, joka käytännössä on suoraan töissä meille ja meidän komennuksessa, onko se silloin kokouskulu vai edustuskulu. Tällaisiin ei saisi vastauksia. Vaikka soittaa verohallinnon puhelinnumeron ja kysyy, ei ne tiedä. Käydään läpi 4 työntekijää, ei ne tiedä. Täytyy itse lähteä tulkitsemaan lakia, ja se on aika ikävää siinä vaiheessa, kun itse on täysin vastuussa rahallisesti siitä lopputuloksesta. Me ollaan keksitty aika tuoreeltaan töissä tämmöinen termi kuin byrosaurus. Byrosaurus Lex. Se syntyi vähän tämmöisen vitsin ohessa. Mä olin tekemässä ihan tässä muutaman viikon sisään niin tämmöistä infografiikkaa. Mä teen siis graafista suunnittelua ja markkinointisuunnittelua. Tein infografiikkaa lehteen, jossa piti jollain tapaa visualisoida se, että miten Suomessa sääntely on kasvanut, säädössivumäärät on räjähtänyt ihan käsistä ja kuinka paljon lakeja ja asetuksia on hyllymetreinä. Ja sitten yritin miettiä, että okei, onko se kuorma-auto, joka vastaa suunnilleen sitä pituutta? Ei ole. Onko junavaunu? Ei. Mietin, mikä olisi semmoinen iso maaeläin. Tyrannosaurus Rex tuli mieleen. Suomen laki- ja asetuskokoelma on tällä hetkellä
noin 14,2 metriä hyllymetriä. Tyrannosaurus rex on noin 13 metriä. Mut yrittäjyys siis mahdollistaa nuorten, jos niin kuin mietitään työllisyystilannetta, niin mahdollistaa alihinnoitella omaa työtään verrattuna palkansaajien keskimäärin. Ja etenkin sellaisilla aloilla, joissa on kyllä jatkuvasti vetoa, mutta on hirveä ylitarjonta, vaikka palkkasopimusten alla olevista työntekijöistä, niin siinä pystyy luomaan itselleen tietynlaisen niin kuin jalansijan sillä, että ihan pikkasen alihinnoittelee sitä työtään siihen nähden, koska toimii yrittäjänä, eli on tavallaan vapauskin siihen, koska työntekijähän ei pysty TES-sidotuilla aloilla niin edes neuvottelemaan itselleen matalampaa palkkaa. Siitä joutuu työnantaja vähintäänkin helposti ongelmiin. Niin joskus se voi olla, että se on ainoa keino nuoren päästä työmarkkinoille. Siivousala on yksi tämmöinen, jossa monet nuoret, ei nyt ehkä ihan varhaisparikymppiset, mutta silleen 30 lähestyvät, niin perustaa omia firmoja tai toiminimiä ja sitä kautta sitten hoitaa hommat alihintaan ja on jatkuvasti töissä. Mut lopputuloksena tässä kuitenkin on kaksinkertainen ongelma, että on tämä iso hallintotaakka yhdistettynä sitten tämmöiseen matalaan ansioon. Et se hallintotaakka ei ole tavallaan minkäännäköisessä lineaarisessa suhteessa siihen tehdyn työn määrään tai liikevaihtoon, vaan siinä on semmoinen aika iso pohjasäkki ja sitten vasta sen jälkeen se alkaa käyttäytymään jotakuinkin lineaarisesti, se hallintotaakan kasvu. Joo, ja voitaisiin sitten mennä ehkä siihen, että mitä voisi ehkä tehdä, mitä ideoita voisi tässä olla näiden asioiden edes jonkinlaiseksi ratkaisemiseksi. Ja tietysti ihan vaan siihen, ennen kuin mennään siihen tähän byrosaurukseen ja sen vastaan taistelemiseen, niin ihan jo se, että kannustaisi nuoria ehkä löytämään, että sen sijaan, että se on vaan se, että okei, että nuori löytää sen työpaikan, niin nuori löytäisi ehkä myös niin kuin ne samanhenkiset ihmiset, joiden kanssa tehdä. Ja sitten lähtee ehkä perustamaan jotain pientä osuuskuntaa tai muuta, ja sitten saada siihen tukea siihen koko hallintorumpaan. Ja sitä kautta sitten ehkä myös tuoda semmoisia pitkäkestoisempia ja helpommin sitouttavia ratkaisuja näille nuorille, että kun ne löytää sen oman porukan, jonka kanssa tehdä, jossa sitten ne motivaattorit on jotain muuta kuin vaan pelkkä taloudellinen selviäminen, vaan on niin kuin sitä, että tehdään hyvällä porukalla, tehdään jotain, joka oikeasti tuntuu jossain, kun sitä tekee ja saa sitä vertaistukea, on se joku, jolle on ehkä porukkaa, jolle puhua, porukkaa, joka kuuntelee, niin ehkä niin kuin tällaiseen kannustaminen voisi olla ihan hyvä. Mutta sitten toisaalta ainahan ei tarvitse perustaa uutta. Näitä alkaa kuitenkin olla niin kuin sien ja sateen jälkeen näitä erilaisia osuuskuntia, joilla jokaisella on vähän omanlaiset toimintaperiaatteet ja porukat ja ehkä helpoin itselle, jos yksilönä miettii, on varmaan se, että etsii jonkun semmoisen, joka suunnilleen vastaa sitä omaa käsitystä siitä, mitä haluaa tehdä. Siihen tietenkin menee aikansa, kun semmoisia etsiskelee. Tämmöinen yrittäjyyshypetys, joka tällä hetkellä on vähän valloillaan ja ehkä myöskin niin kuin nuorten työttömyyden ratkaisukeinona, niin se jää vähän semmoiseksi hypetykseksi, jos kaikki energia kuluu tämmöiseen hallintosäätöön, niin se työnteon ja ansaitsemisen sijaan. Ja sen takia se ei ole mikään tämmöinen taikaluoti nuorten työttömyyteen, kun sitä välillä kuuluu niin kuin käytettävän. Että ongelmat suhteessa normaaleihin niin kuin palkansaajatyömarkkinoihin, ne vaan vaihtuu osittain toisiksi. Et jos on semmoinen ala, joka ei vaan vedä, niin kuin monet kulttuurialat ja tämmöiset, jotka usein etenkin on perustanut vahvasti rahoituksensa julkiseen rahaan, niin jos ei markkinat vedä, niin ne vedä sitä samaa työtä ostettuna palvelukaan. Ja se on tavallaan tämmöinen, niin kuin, kun välillä törmää nuoriin, itseäni nuorempiin, jotka hirveän innokkaasti tulee kertomaan, että hei, että nyt niillä on tämmöinen yritysidea, kun nyt ne on ollut työttömiä nyt puoli vuotta ja pitäisi jotain tehdä ja on hirveä into, mutta sitten kun oikeasti käy läpi sitä ideaa, oli sitten fyysinen tuote tai palvelu tai kulttuurialan jotain, niin helposti siinä kyllä paistaa läpi ainakin tämmöiselle kyynistyneelle itselleni, että ihan hauska idea, olisi varmaan kiva tehdä, mutta ei kukaan tuollaisesta maksaisi noin paljon. Se on tämmöinen, niin kuin, etenkin laman keskellä, tämä on tämmöinen todellisuus, jonka kanssa me joudutaan diilaamaan. Mut
jos vaikka löydettäisikin tämmöinen kiva ala, tämmöinen, jossa markkinat vetäisi, koska tehdään joku innovaatio vaikka, löydetään semmoinen markkinasauma tai luodaan ihan uudet markkinat, keksitään joku palvelu, joka tekee jotain, mitä kukaan ei voi kuvitellakaan, niin nuorilla pitäisi kasata jonkinnäköisiä niin kuin tämmöisiä oppaita, tai, jotka olisi ajantasaisia siitä, että miten taistellaan sitä hallintotaakkaa vastaan tai eletään sen kanssa. Ja sellaisiahan ei ole olemassa tällä hetkellä. Kaikki informaatio on pirstoutunut sinne, että tänne pitää ymmärtää, osata tulkita lakia, verottaja nyt ilmaisee asioita vähän miten sattuu ja pitää vähän osaa soveltaa niitäkin ohjeita ja näin poispäin. Meillä tavallaan on tämmöinen niin kuin hirveän vakuumi tietoa siitä, miten tavallaan yrittäjäksi ryhdytään. Ja se on etenkin tällä hetkellä yrittäjäksi niin kuin astuvalle nuorelle paljon isompi taakka kuin sille, joka vaikka 80-luvulla on tähän lähtenyt, koska se ihminen on päässyt seuraamaan sitä kehitystä. Siinä on kuitenkin aika iso niin kuin pino säädöksiä ja kaiken näköisiä sääntöjä, jotka on tullut sen jälkeen ja muuttunut. Niin kyseinen ihminen, joka on 80-luvulla lähtenyt, niin se on elänyt ja nähnyt sen kasvun ja pikkuhiljaa päässyt omaksumaan sen kaiken, kun taas nykynuori joutuu kohtaamaan sen kaiken yhtäkkiä ja kerralla elämänsä viidakon kanssa. Haluatko se niin, no tuossa oli oikeastaan tuo kannustaminen. Yksi tämmöinen hauska, joka niin osuustoimintaan liittyy, on tämmöinen timesharing. Eli voidaan tehdä yhteisiä kalustohankintoja. Puhutaan jakamistaloudesta, niin se jakamistaloutta voi soveltaa myös pienen organisaation sisällä. Ei tarvitse aina olla semmoinen, että koko kaupunki jakaa nyt vaatteita tai alusvaatteita tai mitä tahansa, vaan voidaan hankkia se kallis kamera joko firmaan piikkiin tai joku hommaa, sen sitten voidaan ristiinlainata sitä. Tavallaan saadaan tämmöisiä synergiaetuja. Sä lainaat mulle välillä kameraa, tuolta mä saan jonkun tietsikan, jolla pystyy editoimaan videota, ja sulla on hyvä printeri, tällaisia asioita. Mutta ehkä tämmöisenä positiivisena loppukaneettina kaiken tämän muun jälkeen, niin se on loppujen lopuksi, siis osuuskuntatoiminta on, siinä on niin paljon hyviä puolia siinä, että sit kun oikeasti löytää ne ihmiset, joiden kanssa haluaa tehdä töitä, sitten ei tarvii joutua enää sietämään tosi vähän mitään työpaikan huonoa ilmapiiriä, kun on ne ihmiset, joiden kanssa jakaa samat tavoitteet. Ja sitten taas toisaalta sitten se mahdollistaa hirveästi esimerkiksi meillä se, että hirveän moni tekee yksin juttuja ja sitten tehdään 2-3 ihmisen ryhmissä, tehdään pienempiä juttuja ja sitten ne ryhmät vaihtelee, että välillä tekee parin tyypin kanssa, sitten tekee parin muun tyypin kanssa, niin se pysyy myös hirveän tuoreena ja siihen ainakin itse toivon niin, että ei tule kyllästymään kovin nopeasti. Haluatko sanoa vielä jotain? Siihen voisin vielä heittää, että tämä niin kuin sosiaaliturvapuoli, johon kohtaan etenkin tässä osuustoiminnassa. Osuustoiminnassahan on aika helppo saada aikaiseksi tämmöinen tilanne, jossa ainakin lain mukaan nuorta ei pitäisi pitää yrittäjänä, vaan palkansaajana, vaikka omistaisikin osan osuuskunnasta. Se on sama sääntö pätee kyllä osakeyhtiöihinkin, mutta silloin yleensä harvemmin päästään niin pieniin omistusosuuksiin. Mut 15%, kun alittaa omistusosuus yrityksestä, etenkin vähän pienemmästä, niin silloin periaatteessa TE-toimiston ja tällaisten pitäisi tulkita palkansaajaksi eikä yrittäjäksi, jolloin ei pitäisi joutua käymään läpi sitä niin kuin älytöntä niin kuin yrittäjän sosiaaliturvabyrokratiaa. Mutta käytännössähän tämä ei toteudu, eli työ- ja elinkeinotoimisto saattaa hyvin herkästi vieläkin pyytää kaiken maailman lisäselvityksiä siitä sun tästä. Ja jos on ihminen, joka ei tavallaan tunne lakia eikä osaa kirjoittaa sellaista viranomaiskieltä vastineeksi, niin helposti siinä käy niin, että tarvitaan asiana jo toimisto siihen väliin, että ihminen saa tavallaan perusoikeutensa. Mutta se johtuu siitä, että ehkä TE-toimisto on aika vanhanaikainen byrokraattinen koneisto ja ehkä kauhean uudistumishaluinen tai ole hirveän ajantasalla itsekään soveltamastaan lainsäädännöstä. Mutta jos haluaa tulla meidän kanssa vielä juttelemaan nyt tai myöhemmin, niin tervetuloa. Meidät löytää osoitteesta okiva.fi, eli okiva.fi. Sieltä löytyy meidän yhteystiedot, että saa laittaa sähköpostia myöhemminkin, jos joku asia jäi mietityttämään. Kiitos teille! Joo, kiitoksia
Kiitoksia Jalmari ja Lilja. Seuraavaksi meillä on puhumassa erittäin mielenkiintoinen tapaus Hermanni Turkin rivistöstä. Hermanni Turkki valittiin tuossa himpoaika takaperin Sitilehen toimesta kaupungin parhaaksi katusoittobändiksi. Ovat erittäin mielenkiintoinen projekti ja omasta tien työstään, urapolustaan ja niin edelleen tulee kertomaan Taneli Kainolainen. Tehdään tässä pieni tällainen roudasoperaatio samalla. Ole hyvä, Taneli. Mikä olisi teille helpoin? No niin, terve vaan. Me otetaan tässä minuutin tämmöinen nopea roudaustauko ja sen jälkeen mä kerron teille tosi nopeasti mun omasta lyhyehköistä urastani. Minkäs painaa ukot? Tähän. Voidaan panna. Joo, eli ennen kuin me aloitetaan, niin mua pyydettiin kertomaan muutamalla sanalla, että mitä mä teen. Tällä hetkellä olen 25-vuotias, valmistuin Metropoliasta kulttuurituottajaksi tänä keväänä ja työskentelen Flow-festivaalilla tuotantokoordinaattorina ja sen lisäksi tällaisessa katutaideaiheisessa yrityksessä nimeltä Oma Nimi Productions Oy. Tehdään semmoisia erilaisia katutaideprojekteja ja olen siinä tuottajana. Ja tämä mun kulttuurialalle päätyminen tuli aika silleen ihmeellisten sattumien kautta. Mä olin lukiossa ja mulla oli todella vahva palo. Tänä ei se ollut palo, se oli vähän semmoinen ennalta opittu pakko, että ehdottomasti musta tulee diplomi-insinööri ja mä menen teknilliseen korkeakouluun. Ja kirjoitin lukiosta ihan keskitason papereilla pois ja sitten tuli tämä, että munhan pitää ehdottomasti mennä asepalvelukseen ja jotain pitää siihenkin keksiä. Mä sitten hokasin tällaisen asian, että hei, nyt mulla on mahdollisuus saada jonkinlainen työpaikka, mitä mä en muuten voisi mitenkään saada. Että jos mä menen Sivariin, niin mä pystyn hakemaan jonkun ihan ihmeellisen työpaikan jostain oman mukavuusalueeni ulkopuolelta. Ja mä ajattelin, että pienellä vaivalta ja onnistuu. Se nyt meni silleen, että aika paljon jouduin nähdä vaivaa, mutta pääsin tuohon KOM-teatterille Sivariin ja muutin sitten heti Helsinkiin. Ja jotenkin hyvin nopeasti KOM-teatterilla mä huomasin sellaisen jutun, että tuossa kulttuurialassa on jotain semmoista aika miellyttävää mun mielestä. Se on aika semmoista, se tuntui semmoiselta ihme jatsaamiselta, että se ei ollut sellaista säännöllistä. Ja mä jotenkin tykkäsin tosi paljon siitä niinku rytmistä, että se on aika sellaista, että tehdään helkkaristi ja sitten ei ole mitään. Ja sitten semmoista ihme pumppaamista. Sitten päätin, että no, musta tulee teatteriteknikko. Ja hain sitten Metropolian teatteritekniikkaa jollekin aikuispuolelle. Ja sitten siinä mietin, että että ei, tässähän on taas mahdollisuus, että nyt voisi hakea taas johonkin, että otin siitä listasta kivoimman kuuloisen alan kulttuurituotanto, tietämättä ollenkaan mitä se on. Et mä olin ehdottomasti menossa teatteritekniikkaa, laitoin sen ykköseksi ja jotenkin onnistuin pääsemään sisälle sinne Metropoliaan sitten. Ja siinä vaiheessa oikeastaan mä pääsin sinne, me perustettiin Hermanni Turkki, joka nyt tuntuu paisuvan vuosi vuodelta. Meillä on enemmän jäseniä, aloitettiin mun muistaakseni 4 henkilöllä tyyliin tai 5. Nyt meitä on jo 7. Perustettiin bändi ja sitten mä pystyin siinä bändissä bändin hommia tavallaan peilaamaan siihen mun Metropoliasta opittuun asiaan koko aika. Että kaikki mitä sieltä tuli, niin jotenkin siinä on yhteistä rajapintaa aika paljon tämän näköisen poppoon kanssa. Kaikki opittu, niin jotenkin pystyi toteuttamaan sitten bändin kanssa. Ja heti oikeastaan opiskelun alussa melkein ensimmäisen vuoden jälkeen niin hain Flowhun sitten työharjoitteluun, jonne jäin myös nyt niin kuin vakipaikka hommiin. Ja mä teen harrastuksena myös tällaista kaupungin osatapahtumaa kuin Arabian katufestivaali. Ja olin siinä vastaavana tuottajana 2012. Ja me saatiin siellä semmoinen, se on aika tämmöinen katutaidehenkinen kaupungin osafestivaali. Ja saatiin semmoinen 60 metriä kertaa 6 metriä semmoinen niin kuin iso seinä, että maalataan tohon jotain. Tai se oli meidän idea, että voisiko tämän maalata. Ja sitten saatiin iso seinä ja siihen erittäin hyvä taiteilija. Ja sitten taiteilija sen jälkeen, että tuli kysymään, että hei Taneli, että tätähän voisi tehdä ehkä järjestelmällisemminkin. Ja sitten perustettiin tämmöinen Oma Nimi Productions Oy, jossa
tehdään niin kuin isoja katutaideteoksia, kuvataidetta katutaiteen tekniikoilla, jossa mä oon sitten niin kuin tuottajana, että nyt viime kesänä maalattiin isoin homma Poriin, Porin postitalon koko se seinä, semmoinen monta kymmentä metriä korkea kerrostalon pääty, ja ollaan Tanskaan maalattu, ja tosi paljon erilaisia toimistorakennuksia ja kaikki semmoisia ihmeprokkiksia, niin kuin kuvataidetta katutaiteen tekniikoilla erilaisiin pintoihin ja tilauksesta, ja ne on sellaisia, että aina taiteilija päättää, mitä siihen tehdään, mutta vähän voi vaikuttaa ja keskustella asioista. Mutta oikeastaan tämä mun puheen ideana on se, että nuorten pitäisi jotenkin, tai mun otos nyt on aika pieni tässä mun tutkimuksessa, mutta nuorten kannattaisi ymmärtää se, että kannattaa ehdottomasti heittäytyä todella paljon kaikkiin ihmeellisiin juttuihin ja ehkä miettiä jälkeenpäin, että miten se sitten menikään. Ja sitten kun siinä niin kuin impulsiivisessa heittäytymisessä on semmoinen pieni järjen hiven mukana, niin oikeastaan siinä käy niin, että se liikkeen itseisarvo ratkaisee. Eli kannattaa vaan tehdä, ja se liikkeen itseisarvo ratkaisee, että sieltä kuoriutuu niitä hyviä juttuja siitä impulsiivisuudestakin. Ja nyt mä pääsin mun uran loppuun, eli nyt mä tulin tähän, ja me soitetaan nyt 2 biisiä teille. Ja me ollaan siis Hermanni Turkki, ja mä olen Taneli Kainulainen. Meillä olisi vielä toinen kappale. Tämä on meidän viimeisimmän vinyylijulkaisun nimi.
nimikkokappale nimeltä Lihava kuu. Kannattaa käydä katsoa YouTubesta semmoinen musavideo, se on aika jännä. Kiitosta Hermanni Turkille. Tähän itse asiassa on tosi hyvä lopettaa tämä Tiellä työhön nuorisotakuuseminaari. Ainakin tämä oli hyvä nostatus. Välillä käytiin vähän syvemmällä ja nyt mun mielestä tämä oli hyvä lopettaa melskeeseen. Hyvä on lopettaa melskeeseen ja jatkaa eteenpäin tämänkin hankkeen kanssa nuorisotakuun. Joo. Keskustelu jatkuu verkossa. Hashtag nuorisotakuu Twitterissä on aina liekeissä tämän jälkeen, tätäkin ennen. Kannattaa seurata, siellä on aika paljon ajankohtaista tietoa eri toimijoilta ja myöskin ihan rivikansalaisilta. Tuolta löytyy vielä tuolta pöydältä mun mielestä, katoppa AV, onko siellä yksi kappale on vielä tätä onnistunut nuorisotakuuhankkeen loppuraporttia. Sekin meni, että tämä mainostaminen olikin aivan turhaa. Mutta kiitos kaikille osallistujille. Te voitte toki jäädä tuohon vielä Glorian aulaan keskustelemaan. Keskusteltavaa takuulla riittää ja oikein hauskaa päivän jatkoa kaikille. Kiitoksia.